Mä kirjoitin äsken Facebookiin opetuksen, jonka mä nyt luen teille. Tämä opetus on oppi tästä. Tämä on yksi oppi, ja tämän opin nimi on Raamattu. Ja tämä oppi ei puhu itseään vastaan. Tämä opetus on siis opetus Jumalan tuntemisesta, rakkaudesta Jumalaa kohtaan, rakkaudesta veljiämme kohtaan, eli läheisiämme, ja tästä vaelluksesta. Jumalan tuntemus on sitä, että me tunnemme kirjoitukset. Muussa tapauksessa me eksymme. Mutta se ei riitä, vaan Jumalaa, niitä kirjoituksia pitää myös tahtoa totella, eli tahtoa vaeltaa niissä. Kiitos Jeesus, että autat mua ja opetat mua tässä, kun mä tätä kirjoitusta, jonka sinä minulle annoit jaettavaksi, niin kun mä sitä, tätä opetan, niin opeta sinä Jeesus minulla myös tässä samalla. Että minä ja anna mulle rohkeutta sanoa ne asiat niin kuin sinä tahdot ne sanottaa. Sinun nimesi Jeesus, aamen. Minä olen tässä oppilaan paikalla ihan yhtä lailla kuin kuka muu tahansa. Anteeksi Jeesus syöpeyteni, sinun nimesi Jeesus, aamen. Kun mä oon kirjoittanut näitä opetuksia, tai opettanut vaikka vapaalla puheella, niin Jeesus on opettanut mua opettaessani. Jokainen opettaja on oppilaan paikalla, koska me emme opeta, vaan Jeesus opettaa. Ja kun, jos joskus tuntuu siltä, että jokin oppi puhuu Raamatussa, me vaellamme tämän opin mukaan. Eli se ei riitä, että me tunnemme tämän, vaan meidän myös pitää tahtoa vaeltaa niiden mukaan. Ja tämä on nöyryyttä Jumalan edessä. Ja jos joskus tuntuu siltä, että jokin oppi nimeltään Raamattu puhuu joskus itseään vastaan, eli tämä oppi puhuu tätä oppia vastaan. Meiltä puuttuu tästä välistä ymmärrys, ja se ymmärrys on nimeltään Jumalan tuntemus. Raamattu on kuin palapeli, jossa kaikki palaset sopii kohdilleen saumattomasti. Se on täydellinen, täydellinen ilmoitus. Ja jos joskus tuntuu siltä, että jokin oppi puhuu toista oppia vastaan, meiltä puuttuu tästä välistä ymmärrys. Ja silloin meiltä puuttuu Jumalan tuntemus. Tästä välistä, näiden kahden opin osalta. Tässä on paljon Raamatun kohtia, ja ne kaikki kuuluu tähän samaan oppiin, joka nimi on Raamattu. Ja mä oon pistänyt tietysti sitten, koska tämä opetus, niin omalla puheellani, eli kirjoituksella, yhdistänyt ne opit toisiinsa. Ja siinä on kyse siitä välistä, kahden opin opissa on välissä, puuttuvasta ymmärryksestä, joka nyt annetaan tässä opetuksessa. Esimerkiksi, kuinka voi samassa opissa, joka on yksi oppi, ja sen opin nimi on Raamattu, meille voidaan sanoa, että me emme pelastu omien tekojen tähden, mutta usko ilman tekoja on kuollut. Nämähän tuntuvat päällisin puolin puhuvat toinen toisiaan vastaan. Toinen sanoo, että meidän ei tarvitse tehdä tekoja, koska me pelastumme uskostamme Kristukseen. Ja me emme voi hänelle mitään antaa. Tämä on täysin totta ja raamatullinen tosiasia. Mutta miten sitten usko ilman tekoja on kuollut? Kyse on siitä, että ne teot, joita me teemme uskossamme, ei ole meidän tekoja, vaan Kristuksen tekoja. Ja jos me sanomme ei Jeesukselle, me olemme tottelemattomia, laiskoja, pahoja, kapinallisia. Ja silloin me olemme myös ylpeitä. Ja sanomme, että en mä Jeesus tota, te anna jotain muuta. Ja Jeesus sanoo silloin, että se, joka ei ristiään ota, ei kelpaa. Jeesus on, mulla on joku karva suussa, edeltä käsin ilmoittanut meille ne hyvät teot, joissa meidän tulee vaeltaa. Ja silloin ne on täällä ilmoitettu edeltä käsin, joihin meidän pitää olla valmiita. Ja kun Jeesus antaa meille tehtävän,
ei Jeesus anna meille toista tehtävää, jos se ensimmäinen ei kelpaa. Vaan Jeesus odottaa, että me olemme nöyriä hänen edessään, sanonut, että Jeesus, nyt on sellainen tilanne, että mä en haluaisi ottaa tätä vastaan. Mutta koska tämä tulee sinulta, niin minä pyydän sinulta, Jeesus, rohkeutta, että mä uskaltaisin tämän tehdä. Mä en uskalla. Mä en halua edes tehdä tätä. Anna sinä minulle rohkeutta, anna sinä minulle tahtoa. Ja jos tämä rukous kumpuaa nöyrestä sydämestä, rakkaudesta häneen, eli hänen tahtoaan kohtaan, niin Jeesus lupaa vastata meidän rukouksiin. Ja koska me rukoilemme koko sydämestämme häneltä apua tälle kaidalle tielle, jossa me vaellamme hänen tahdossaan, niin silloin me emme ole tottelemattomia, koska me rukoilemme häneltä apua, että auta Jeesus, mä en halua, mun lihani ja oma tahtoni sotii tätä tehtävää vastaan. Mä olen liian heikko, mä en uskalla. Niin Jeesus lupaa vastata tähän rukoukseen, eikä me olla silloin tottelemattomia, eikä kapinallisia, eikä laiskoja, eikä pahoja. Vaan me olemme kaikkia sitä, mitä Jeesus tahtoo meidän olevan, eli kuuliaisia, koska rukoilemme häneltä apua, että me voimme hänen tahtonsa täyttää. Matteuksessa Jeesus sanoo, että eivät kaikki, jotka huutavat minulle Herra, Herra, peri taivasten valtakuntaa, vaan sen perivät he, jotka tekevät minun taivaallisen isäni tahdon. Ja silloin me rukoilemme häneltä apua siihen, että jos me emme uskalla tai pysty, me emme pysty lihassamme mitään Jeesuksen tahdosta täyttämään. Siksi me emme seuraakaan häntä lihassamme, vaan hengessä. Ja siksi me rukoilemme häneltä apua tähän vaellukseen. Se on kaitatie, ei laveatie. Tämä on myös opetus siitä, kuinka me vastustamme saatanaa. Uskovat haluaa sanoa, että saatanalla ei ole minulle mitään asiaa. Hän on poissa, koska minä uskon Kristukseen. Mutta saatana puhui myös Kristukselle. Ja jos me emme vailla kirjoitusten mukaan, niin saatana vie meitä kuin pässiä narussa. Sillä jopa Kristus vastasi saatanalle kirjoituksella. Ja siksi meidän tulee valtaa hänen esimerkkinsä mukaan. Hänen tulee kasvaa ja meidän vähetä. Meidän tulee pyrkiä vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Ja siksi me otamme häneltä mallia. Ja jos Kristus kerran vastasi saatanalle kirjoituksilla, sanoi näin. Kun saatana sanoi, nyt kun sä oot täällä paastonut 40 päivää, niin sullahan on hirviä nälkä. Muuta nämä kivet leiviksi. Ja Jeesus sanoi, kuulehan, kirjoitettu on. Ei ihminen elä pelkästä leivästä, vaan pyhästä hengestä, jokaisesta sanasta, joka tulee Jumalalta. Sanasta. Kyse on sanasta. Tämä on sana. Jokaisesta sanasta, joka täältä tulee. Siksi me vastustamme saatanaa sanalla, kirjoituksilla, vaeltaen tämän mukaan. Kun meidän vaelluksemme perustuu tähän, meidän elämämme on ylistyslaulu Jeesukselle. Ja silloin me emme kuuntele sitä saatanaa, joka sanoo, onko Jumala todella sanonut. Vaan me sanomme, että hei, minähän tunnen sinut. Sinähän kyseenalaistat tämän. Sähän kiinni jäit. Sä olet saatana ja minä palvelen Herraani Jeesusta Kristusta. Sillä Herra on todellakin sanonut. Ja kerromme silloin sille, koska kirjoitettu on. Ja vastaamme hänelle kirjoituksen. Ja silloin, jos me emme vastaa kirjoituksin, me olemme poikenneet täältä ja lähteneet omille teillemme. Ja silloin se ei ole saatana, joka sinua syyttää, kun sanoo, että hei, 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 eikös Jumala ole sanonut näin? Kun sä lähdet pois kirjoituksista, niin pyhä henki tulee ja muistuttaa siitä kaikesta, mitä täällä lukee. Ja silloin se ei ole saatana, joka sanoo, hei, mutta eikö Jumala sanonut, että sinun pitäisi valtaa näissä? Vaan se on pyhä henki. Saatana sanoo, hei, onko Jumala todella sanonut? Mutta pyhä henki sanoo, hei, täällä sanotaan näin, eli antaa ymmärryksen. Ja silloin se jää meidän tehtäväksi päättää, palaammeko me tänne vai emme. Kun Jeesus sanoo Raamatussa, jättävänsä 99 lammasta tuonne ja lähtevän hakemaan sitä yhtä eksynyttä.
on kyse laumasta, jossa alun perin oli 100 lammasta. Ja tässä jatketaan sen jälkeen, kun Jeesus on ottanut sen eksyneen lampaan ja tuonut hänet takaisin sinne hurskaiden sekaan, jotka eivät parannusta tarvitse. Siinä sanotaan, että taivaassa iloitaan enemmän yhdestä eksyneestä ja syntisestä, joka tekee parannuksen, kuin niistä 99 hurskaasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Yksi on lähtenyt siis 100 uskovan joukosta, poistunut tästä omille teilleen, ja Jeesus on tullut hakemaan ja antanut hänelle ymmärryksen tällä ilmoituksella, jossa Pyhä Henki ilmoittaa synnin synniksi ja eksymyksen eksymykseksi. Antanut hänelle siis Jumalan tahdosta tuntemusta, ja silloin näiden oppien väliin on tullut ymmärrys, ja ne yhtäkkiä sopivatkin toisiinsa. Ja tämä jää tämän lampaan päätettäväksi, kuunteleeko Herransa Jeesusta Kristusta, joka on nyt antanut hänelle ymmärryksen, että hän on eksynyt. Vai jatkaako omilla teillään, omissa opeissaan, ja sanoo ylpeänä Jeesukselle, pidä sinä oppisi, minä pidän omani, minä jatkan täällä. Ja silloin Jeesus sanoi, että no mutta sinähän saat mennä, en minä pakota minua seuraamaan. Saat mennä omille teille. Mutta tämä ei ole ihan näin yksinkertaista. Ennen sitä Jeesus sanoo kurittavansa jokaista, jota hän rakastaa. Ja siinä kohdassa hän sanoo, ahkeroitse siis ja tee parannus. Eli palaa tänne. Kun minä annan sinulle ymmärryksen sinun eksymyksestä tai siitä, että sinä teet syntiä, palaa tänne ja rukoile siihen minulta apua. Ja jos sä rukoilet koko sydämestäsi Jeesukselta apua, niin se ei ole sinun tekosi, kun hän antaa rukousvastauksen. Se on hänen tekonsa. Sinähän rukoilet häneltä apua, ja kun se rukousvastaus saavuttaa sinut, sinä olet saanut rohkeuden tehdä sitä, mitä sinä et edes uskalla. Mutta teet sen, koska seuraat Kristusta ja tiedät, että se on hänen tahtonsa. Kuolet siis omalle lihalle ja omalle tahdollesi, omasta tahdostasi, hänen tahdon hyväksi, ja teet rohkeasti tekoja, joita et uskalla, joihin liha ja oma tahtosi ei anna lupaa, mutta jotka Jeesus tahtoo sinun tekeväsi. Se ei ole sinun tekosi, vaan se on hänen tekonsa, Pyhän Hengen työtä, ja sinä olet nöyrä hänen edessään, ja teet tekoja. Kiitos Jeesus, että autat tässä opetuksen lukemisessa. Aamen. Tämä on pitkä opetus. Ja mä todennäköisesti pistän tässä paussia aina välillä. Mä oon 2 tai 3 opetusta tehnyt nytte, joissa saatana on hyökännyt niiden opetusten aikana painostamaan mua, kun mä oon käyttänyt Johanneksen evankeliumin kohtia, joita mä oon käyttänyt jo joitain viikkoja. Oikeastaan kaikissa opetuksissa nyt joitain viikkoja. Niin saatana on tullut kesken opetuksen, kun mä oon lukenut niitä Johanneksen evankeliumin kohtia 14, 15 ja 17. Ja sanonut, että tako sä oot opettanut nämä kaikki. Tää sä oot opettanut jo tämän opetuksen. Tää on taas se sama opetus, jota sä oot jo jauhannut viikkotolkulla. Että sä et pääse niinku eteenpäin tässä. Sä jauhat koko ajan samoja oppeja. Mitä susta niinku ajatellaan tako? Ja tää on ollut tosi raskasta välillä viedä niitä opetuksia näiden Johanneksen evankeliumien yli. Koska koko niiden ajan, kun mä oon niitä puhunut ja opettanut ja avannut niitä, mua on painostettu ja syytetty siitä, että mä opetan ylipäätään niitä. Koska mä oon jo opettanut ne. Tähän opetukseen tuli ne samat kohdat, mutta ne on sekoitettuna tähän opetuksen matkan varrelle. Niitä ei ole sillä lailla peräkanaa. Koska se on tosi raskasta kuunnella sitä syyttäjää, joka sanoo mulle, että sä oot jo opettanut tämän. Ja mä veikkaan, että myös siellä kuulijoissa on ihmisiä, jotka ajattelee samalla tavalla. Toihan opettaa koko ajan tätä samaa. Mutta opit, jokainen opetus, jonka mä olen tehnyt, vaikka niissä on samat raamatun kohdat, mutta siellä on paljon muitakin raamatun kohtia, niin on eri opetuksia, koska niissä on eri runko, joihin ne raamatun kohdat on liitetty.
Ja esimerkiksi kun opettaja, joku toinen opettaja opettaa myös niitä samoja kohtia, niin eihän se opeta samaa oppia tai opetusta kuin minä. No kaikki lähestyy Jumalan tahtoa eri kulmilta, ja niitä kulmia on yhtä monta kuin sanoja Jumalan suussa. Niitä voi lähestyä ihan mistä tahansa. Se on Jumala, joka meitä opettaa, ei opettaja. Ja kun en ole kuunnellut tätä syyttäjää, vaan ja en ollut kuulijainen hänelle, että toihan on muuta totta ja pelästynyt, mitä ihmiset minusta nyt ajattelevat. Vaan ajatellut, että ei kun tämä kirjoitus tuli Jeesukselta ja mä olen siitä varma ja se kirjoitus sen todistaa, niin mä nyt vien tämän läpi. Ja kun mä oon saanut ne videot valmiiksi nyt nämä 2-3 aikaisempaa, niin mä oon huomannut, että no olipa hyviä opetuksia. Kiitos Jeesus. Mutta se siitä, ja mennään tähän opetukseen. Kyse on siis veljesrakkaudesta, rakkaudestamme häneen, jota me seuraamme, ja hän sanoo, seuraa minua. Ja mihin hän meni? Hän meni ristille. Meidän tehtävämme on siis rakastaa häntä enemmän kuin mitään elämässämme, enemmän kuin omaa elämämme. Meidän pitää olla valmiita myös kuolemaan hänen puolestaan. Ja koska me rakastamme häntä enemmän kuin mitään elämässämme, me rakastamme hänen sanojaan enemmän kuin mitään elämässämme. Tämä on painettu meidän sydämemme ja me vaellamme tässä, koska tässä sanassa me pyhitymme. Tämä on pyhää Jumalan sanaa ja Jumala on luonut kaiken sanallaan. Ja kaiken hän myös sanallaan pois ottaa. Ja jos me poistumme hänen sanastaan, me olemme poistuneet johdatuksesta. Me olemme lähteneet omille teille, ja silloin se on meidän valintamme, palaammeko me vai emmekö. Me emme pelastu omien tekojemme tähden, mutta usko ilman tekoja on kuollut. Ja jos me valitsemme siellä oman tekomme, että emme palaa, sen teon mukaan meidät myös tuomitaan. Mutta Jumalan tekoa on se, että me nöyränä palaamme tänne. Kiitos Jeesus. Aamen. Sitten tämä kirjoitus. Ilman veljesrakkautta, joka on oleellinen osa pyhitystä, me emme pääse taivaaseen. Eli jos me emme vaella täällä rakastajemme lähimmäisiämme, me emme pyhity. Hebrealaiskirje 12.14. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Sitten mä avaan tätä hebrealaiskirjeen jaetta muilla raamatun kohdilla. Kerron, mikä on tämä rauha. Kun me pyrimme kaikkien kanssa rauhaan, me vallamme rakkauden kaksoiskäskyssä. Tämän ilmoituksen mukaan, koska tämä Jeesus ja hänen tahtonsa on meille tärkeä. Ja tämän ilmoituksen mukaan me myös rakastamme lähimmäisiämme, koska rakkaus asuu tässä ilmoituksessa. Ja koska me rakastamme tämän ilmoituksen mukaan lähimmäisiämme, me emme syntiä lähimmäisiämme kohtaan tee. Vaan jos me teemmekin, me teemme siitä parannuksen. Niin pyydämme, myönnämme sen ja pyydämme anteeksi. Ja jos meitä vastaan tehdään, me nuhtelemme siitä. Ja kutsumme hänet takaisin tänne. Eli pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Me pyhitymme valtaessamme Jumalan sanan mukaan. Johanneksen evankeliumi 17.17. Pyhitä heidät totuudessa, totuudessa. Muistakaa nyt, tämä on tosi tärkeä tässä opetuksessa. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, rukoilee Jeesus isänsä. Isä lähetti Jeesuksen pyhittämään tänne itsensä. Eli vaeltamaan totuudessa koko hänen vaelluksensa, ilman syntiä, niin minäkin olen lähettänyt heidät maailmaan. Eli meidän pitää pyrkiä samaan, mihin Jeesus, mutta koska me emme pyri, eikö emme pysty, niin me, aina kun meille annetaan ymmärrys tähän väliin, niin me palaamme tänne ja pyydämme siihen Jeesukselta apua. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa, joka on Jumalan sana.
Jeesus ei tee meistä synnittömiä, mutta pyhiä hän tahtoo meistä tehdä. Ja silloin me olemme nöyriä tämän ilmoituksen edessä. Jos ainoa tapa pyhittyä on vaeltaa totuudessa, joka on Jumalan sana, mutta ilman pyrkimystä rauhaan kaikkien kanssa emme ole näkevä Herraa, täytyy tuon rauhaan pyrkiminen olla tärkeä osa pyhitystä ja oleellinen osa totuutta, joka on Jumalan sana. Jeesus sanoo asian meille näin. Johanneksen evankeliumi 14.26. Mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimissäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Pyhä henki ei siis puhu koskaan tätä ilmoitusta vastaan, vaan korottaa tällä ilmoituksella Kristusta. Eli silloin kaikki nämä opit korottavat Kristusta, ja hän, joka Jumalan sanoja puhuu, puhuu tämän oppiin mukaisesti, niin että yksikään hänen puheensa ei sodi toista oppia vastaan, vaan koko Raamatun ilmoitus on hänen puheidensa puolella. Ja silloin, kun me näin pystymme tekemään, on Kristus antanut meille ne opit, ja silloin Jumala on meidän puolellamme, koska hänen sanansa ei ole meitä vastaan. Eli silloin meidän vaelluksemme, jos meille kerran on ymmärrys annettu, että me vaellamme tämän ulkopuolella, tulee muuttua, koska tämä ei muutu. Mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköön pelätkö. Pyrkikää kaikkiin, rauhaan kaikkien kanssa. Ja pyhä henki muistuttaa meitä tästä. Silloin se rauhan sanoma asuu täällä. Pyhä henki, se ei ole saatana, joka sanoo, että hei, eikö Jeesus sanonut, eikö Jumala ole sanonut näin, kun sinä olet poistunut täältä. Se ei ole saatana, vaan saatana sanoo, että onko Jumala todella sanonut. Eli kun me poistumme täältä, niin pyhä henki tulee. Hän ei syytä meitä, vaan kutsuu tänne, mutta antaa meidän mennä, jos me tahdomme. Koska ketään ei pakoteta seuraamaan Kristusta. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei ole kukaan näkevä Herraa. Mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille, en minä anna teille niin kuin maailma antaa, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköön peljätkö. Ennen noita sanoja Jeesus kuitenkin sanoo meille ne ehdot, miten me hänen rauhansa saavutamme. Johanneksen evankeliumi 14.13. Ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, että isä kirkastettaisiin pojassa. Jos te anotte minulta jotain minun nimissäni, niin minä sen teen. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Tässä hän siis sanoo, että jos te pidätte minun käskyni, vain silloin minä vastaan teidän rukouksiin. Eli aloitetaan sen näin päin. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, että isä kirkastettaisiin pojassa. Ja jos te anotte minulta jotain minun nimessäni, niin minä sen teen. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Ja minä olen rukoileva isä, se on ainoa ehto, että me olemme käskyt painaneet sydämme ja tahdomme niissä valtaa. Ja minä olen rukoileva isä, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen. Ja totuuden henki ei puolustaja puhu koskaan omaa sanansa vastaan, vaan muistuttaa niistä. Ja kun me vaellamme täällä, meillä on totuuden henki puolustajana, koska totuuden henki puolustaa meitä tällä ilmoituksella, ja silloin me sanomme saatanalle, kirjoitettu on. Kun hän sanoo, saatana sanoo meille, onko Jumala todella sanonut, me sanomme, hetkinen, kirjoitettu on. Kyllä se täältä tosiaan löytyy. Tämä on Jumalan pyhää sanaa, ja täällä se sanotaan, joten häivy siitä, saatana. Ja minä olen rukoileva isä, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva.
En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Ja vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää minua näe, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja te olette minussa ja minä teistä. Jolla on minun käskyni ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Mutta joka minua rakastaa, häntä minun isäni rakastaa ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle. Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani. Ja minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme hänen tykönsä, ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani, ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Tässä Jeesus sanoi, että maailma, vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää minua näe, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. Ja silloin se myös Juudas, ei se Iskariot, kysy, miksi sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Ja Jeesus vastaa, koska maailma ei voi tätä ilmoitusta vastaan ottaa ja painaa sydämensä. Maailma ei kerta kaikkiaan pysty vaeltamaan tässä, mutta te pystytte, koska minä annan teille pyhän henkeni. Te olette nöyriä tämän ilmoituksen edessä ja siihen te ette lihassanne pysty. Maailma ei pysty siihen, mutta te pystytte, jos te tahdotte vaeltaa minun käskyjeni mukaan. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Tämän minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne. Mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävän minun nimissäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Täällä hän ilmoittaa synnin synniksi ja eksymyksen eksymykseksi. Ja kaikki ne hyvät teot, joissa meidän tulee vaeltaa. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Älkää peljät. Äsken oli joku ajatus, mutta meni jo. Ensimmäinen Johanneksen kirje. Eikö ei vielä? Me emme siis pyhity, jos rakastamme veljiämme inhimillisellä rakkaudella, vaan pyhitymme ainoastaan, jos rakastamme heitä totuuden, eli Jumalan sanan mukaan. Ja tästä Jumalan sanasta Johannes käyttää ensimmäisessä kirjessään nimeä elämän sana. Ensimmäinen Johanneksen kirje, 1 eteenpäin. Mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, sitä me katselimme ja käsin koskettelimme. Siitä me puhumme. Elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi, ja me olemme nähneet sen, ja todistamme siitä, ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli isän tykönä, ja ilmestyi meille. Alussa oli sana, ja sana tuli lihaksi. Minkä me olemme nähneet ja kuulleet, ja sanan kautta on kaikki luotu? Nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme, että teilläkin olisi yhteys meidän kanssamme, että meillä olisi yhteys isän ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Pyhäin yhteys on siis yhteyttä Jumalan kanssa, ja täällä hän ilmoittaa sen vaelluksen, miten meidän tulee vaeltaa, ollaksemme yksimielisiä hänen kanssaan, mutta myös pyhien kanssa. Kun me olemme erimielisiä pyhien kanssa tästä ilmoituksesta, niin meillä on riitatilanne. Mutta Jumala lupaa tällä ilmoituksellaan, eli pyhän henkensä kautta, joka meitä opettaa ja muistuttaa tästä. Ilmoittaa, mikä on Jumalan tahto. Ja vain nöyrät nöyrtyvät tämän ilmoituksen edessä ja erimielisyydet loppuvat. Koska nöyrä myöntää, että hyvä on. Tämä on Jumalan tahto ja tämän minä otan totuutena sydämeeni. Ja tässä minä vaellan. Mutta ylpeä ei sitä myönnä, vaan jatkaa omissa opeissaan. Ja Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa sitäkin suuremman armon. Ja tämän me kirjoitamme, että meidän ilomme olisi täydellinen. Sanottiinkohan tuolla jo, että miten se tulee täydelliseksi. Kun me pidämme hänen käskynsä. Ja tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka me teille julistamme, että Jumala on valkeus ja ettei hänessä ole mitään pimeyttä. Mikä on pimeyttä? Kaikki, mikä tulee saatanalta. No mikä tulee saatanalta? Kaikki, mikä kyseenalaistaa tämän.
ja antaa luvan syntiin, saastaa. Meidän tulee tahtoa seurata häntä, ja silloin hänen seuraamisensa on tahdon asia, ja silloin me tahdomme kaikista synneistämme luopua. Ja rukoilemme siihen häntä apuun, ja silloin se ei ole meidän omaa tekoamme. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, eli pois tästä, niin me valehtelemme, emmekä tee totuutta. Ja totuus oli siis se, jossa me pyhitymme, ja se on Jumalan sana. Jos me sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin me valehtelemme, emmekä tee totuutta, eli tekoja, parannusta. Mutta jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, eli hänen esimerkkinsä mukaan, johon me emme kykene, mutta meidän tulee tahtoa tehdä niin, ja silloin me rukoilemme häntä apuun, niin meillä on yhteys keskenämme, ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme, ja totuus ei ole meissä. Tämä ilmoittaa synnin synniksi, ja jos me sanomme, vaikka me vaellamme synnissä ja teemme syntiä, ettei se ole syntiä, koska Jeesus jo kuoli meidän syntien puolesta ja mä saan tätä tehdä, niin totuus ei ole meissä, koska tämä ilmoittaa synnin synniksi. Ja silloin meidän tulee myös vaeltaa hänen tahdossaan, ei hänen tahtoaan vastaan. Jos me siis sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme. Ja totuus, jossa me pyhitymme, ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Eli kun me tahdomme vanhoista synneistämme eroon, jotka on riippunut meissä vanhasta elämästämme tähän uudesti syntyneen elämään, mutta emme pääse niistä, niin me rukoilemme Jeesukselta koko sydämestämme apua, että vapauta sinä minut Jeesus näistä, minä en pääse. Ja kun tämä kumpuaa nöyrästä sydämestä, niin Jeesus vastaa tähän rukoukseen. Minä pääsin huumeista eroon, yli 30 vuotta narkkasi, ja Jeesus otti multa vierotusoireet pois, ja sinne jäi vanha elämä, sinne jäi huumeet, vankilakierteet ja kasapäin muita syntejä. Koska mä halusin lähteä seuraamaan häntä. Ja hänen poikansa veri puhdisti minut niistä kaikista synneistä, mutta myös kaikista muista synneistä, koska minä tahdon myös vaeltaa täällä synnittömänä. Ja myönnän joka kerta, kun syntiin lankean, hei Jeesus, anteeksi. Mä taas lankesin sinun tahtosi vastaiseen tekoon. Ja jos mä lähimmäistäni vastaan syntiä tee, mun kuuluu pystyä myös myöntämään se ja pyytää lähimmäiseltäni anteeksi. Sano, että kuule, kun Jumala täällä Raamatussa ilmoittaa, että mä teinkin sua vastaan syntiä. Ja silloin mä olen myös valmis korvaamaan kaikki ne vahingot, joita mä olen mahdollisesti hänelle aiheuttanut. Mutta jos me tunnustamme syntimme, hän on uskollinen ja vanhurskas, koska Jumala on uskollinen omalle itselleen sanalleen ja vanhurskas, niin hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Eli kun me nöyränä myönnämme, että taas mä rikoin Jeesus sinun tahtoasi vastaan ja mä pyydän, että sinä näet Jeesus mun sydämeen ja anna anteeksi, minä en halua, auta mua, että mä vaeltaisin sinun tahdossasi ja päästä mut kaikesta pahasta. Auta mua vaeltamaan parannuksessa. Aamen. Sitten kun me teemme lähimmäistämme kohtaan syntiä, meidän tulee pyytää häneltä anteeksi. Mutta myös Jeesukselta. Joka ikinen kerta, kun meille ymmärrys on annettu, että me ollaankin tehty syntiä lähimmäistämme kohtaan. Jos sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin teemme hänet valehtelijaksi ja hänen sanansa ei ole meissä. Eli jos me sanomme, että mä saan kyllä tuota lähimmäistämme näin kohdalla, vaikka Jeesus on sitä mieltä, etten saisi, koska hän ilmoittaa sen täällä synniksi, niin me ilmoitamme, että hän valehtelee täällä. Ja silloin tämä sana ei tue meidän vaellustamme. Ja meissä ei ole lähimmäisen rakkautta, joka perustuu tähän ilmoitukseen, ei inhimilliseen rakkauteen. Meidän tulee siis vaeltaa totuudessa, vaeltaaksemme valossa, ja tämä totuus on Jumalan sana, eli Raamattu. Jos tieten tahtoen, eli tahallisesti, poistumme valosta, eli Jumalan sanasta, olemme poistuneet totuudesta ja vaellamme pimeydessä.
Jeesus on tie, totuus ja elämä. 1 Johanneksen kirja 2:1 eteenpäin. Lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ettette syntiä tekisi. Mutta jos joku syntiä tekeekin, niin meillä on puolustaja isän tykönä, Jeesus Kristus, joka on vanhurskas. Ja Jumala on uskollinen. Itselleen, koska itseään ei saata kieltää. Hän on meidän syntiemme sovitus, ei ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien. Ja nyt sitten meille kerrotaan, kuinka meillä pysyy myös puolustaja isän tykönä. Ja siitä me tiedämme hänet tuntevamme, että pidämme hänen käskynsä. Eli kun me täältä poistumme, me myös palaamme tähän. Ja silloin meillä on puolustaja taivaassa. Syyttäköön saatana kuinka paljon tahansa, että minä olen nämä opetukset jo opettanut. Mutta minulla on puolustaja taivaassa. Ja se on esimerkiksi se kirjoitus, mitä silloin luen, kun se syyttää, että saattaako opettanut nämä jo. Se kirjoitus todistaa, että se kirjoitus tuli Jumalalta. Koska se on hänen tahtonsa mukaista. Hänen tahtonsa korottamista. Tämä ilmoitus korottaa Kristusta. Pyhä Henki korottaa Kristusta. Isä korottaa Kristusta. Me korotamme häntä valtaessamme tämän ilmoituksen mukaan. Ja silloin Jeesus, Pyhä Henki eikä Jumala puhu tätä ilmoitusta vastaan. Mutta emme mekään. Ja siksi me vaellamme siinä. Ja siitä me tiedämme hänet tuntevamme, että pidämme hänen käskynsä. Joka sanoo, minä tunnen hänet, eikä pidä hänen käskyjänsä. Se on valehtelija ja totuus ei ole hänessä. Eli tämän meidän vaelluksen pitää muuttua, jos ei se ole tämä mukainen, koska tämä ei muutu. Totuus pitää olla meidän vaelluksemme tukena. Ja silloin hänen sanansa on meidän tukena. Ja tämä ei puhu silloin meidän vaellusta vastaan. Vaan silloin me tahdomme kaikesta tämän ilmoituksen vastaisista teoistamme eroon ja rukoilemme siihen 100-prosenttisesta sydämestä apua häneltä, jotta voisimme häntä seurata. Ja silloin Jeesus lahjoittaa meille armonsa. Mutta joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Ja siihenhän meistä kukaan ei pysty, mutta siksi me palaamme tänne, kun olemme tästä poikenneet. Ja rukoilemme siihen Jeesusta apuun. Me emme seuraa häntä lihassamme, vaan hengessämme. Ja koska laki on hengellinen ja meidät on myyty lihan vangiksi tähän langenneeseen maailmaan, niin me tahdomme vaeltaa hänen sanassaan. Ja silloin, jos me teemme jotain, mitä me emme tahdo, niin sen tekijä en ole minä, vaan synti minussa, joka minussa asuu. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että me emme tahdo syntiä tehdä. Jos me tahdomme pitää synnistä kiinni, vaikka me tiedämme, että se täällä synniksi ilmoitetaan, me palvelemme syntiä. Me olemme poistuneet täältä tietoisesti, tehneet tahallisen valinnan, koska emme tahdo tänne palata. Rakkaani, en minä kirjoita teille uutta käskyä, vaan vanhan käskyn, joka teillä on alusta ollut. Tämä vanha käsky on se sana, jonka olette kuulleet. Ja kuitenkin minä kirjoitan teille uuden käskyn, sen, mikä on totta hänessä, eli totuus. Ja teissä, sillä pimeys katoaa ja totinen valkeus jo loistaa. Joka sanoo valkeudessa olevansa, mutta vihaa veljeensä, se on vielä pimeydessä. Vihan teot on kaikki syntiä, joilla me kohtelemme lähimmäisiämme. Jokainen synti on paha työ ja jokainen paha työ on synti. Ja siksi meidän pitää pyrkiä vaeltamaan tässä lähimmäisrakkaudessa, veljesrakkaudessa, tämän ilmoituksen mukaan. Tai muuten me emme pyydä, jos emme vaella, niin me emme pyydä anteeksi niitä syntejä, joita lähimmäisiä vastaan teemme. Ja silloin tämän ilmoituksen mukaan me vihaamme veljeämme. Joka sanoo valkeudessa olevansa, mutta vihaa veljeänsä, se on yhä vielä pimeydessä. Joka rakastaa veljeänsä, se pysyy valkeudessa ja hänessä ei ole pahennusta. Mutta joka vihaa veljeänsä, se on pimeydessä ja valtaa pimeydessä, eikä hän tiedä, mihin hän menee, sillä pimeys on sokaissut hänen silmänsä. Minä kirjoitan teille lapsukaiset, sillä synnit ovat teille anteeksi annettu hänen nimensä tähden. Ei siksi, että hän kuoli niiden takia niiden edestä, ja me saamme muka niitä tehdä. Jos emme me tahdo niistä eroon, niin ei niitä myöskään anteeksi anneta. Sen tähden hän kuoli meidän syntien tähden,
ja niiden puolesta, että jos me emme tahdo niissä vaeltaa, hän on meille armonaan lahjoittava. Eli me pidämme silloin hänen käskynsä. Minä kirjoitan teille, isät, te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä kirjoitan teille, nuorukaiset, sillä olette voittaneet sen, joka on paha. Minä olen kirjoittanut teille, lapsukaiset, sillä te olette oppineet tuntemaan isän. Eli oppineet tuntemaan hänet, joka on alusta ollut. Eli sanan. Alussa oli sana ja sana tuli lihaksi. Ja kaikki on sanan kautta luotu. Ja silloin me olemme oppineet tuntemaan tämän ja myös vaellamme tässä. Ja silloin me olemme voittaneet pahan, koska vastaamme pahalla kirjoituksilla. Koska meidän vaelluksemmekin perustuu tähän. Ja silloin meillä on annettu tähän väliin se ymmärrys, koska olemme oppineet tuntemaan isän. Ja mikään oppi ei silloin tässä kirjassa sodi toinen toistaan vastaan. Minä olen kirjoittanut teille, isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Kuka oli alusta? No se oli se sana. Minä olen kirjoittanut teille, nuorukaiset, sillä olette väkevät, ja Jumalan sana pysyy teissä, ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Älkää rakastako maailmaa, älkää sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Eli älkää ottako mitään tämän opin ulkopuolisia asioita elämänne ohjenuoraksi ja opiksi, jonka mukaan te vaellatte. Kaikki, mikä tulee maailmasta, tulee riivaajilta. Kaikki, mikä tulee maailmasta, tulee pimeydestä. Mutta nämä opit on meidät pyhittävä, koska tämä on Jumalan sanaa ja me pyhitymme siinä. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mitä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihan himo, silmäinpyyntö ja elämän korskeus, se ei ole isästä, vaan maailmasta. Eli kyseessä on synti, joka ei ole isästä, vaan maailmasta. Ja maailma katoaa ja sen himo, mutta joka tekee Jumalan tahdon, joka tekee, on kyse teosta, Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Eli rukoilee koko sydämestään apua niihin tekoihin, jotka Jeesus meille antaa, jos ei uskalla tai jostain syystä pysty. Niin Jeesus lupaa vastata näihin rukouksiin, jos on nöyrä, koko sydäminen rukous. Lapsukaiset, nyt on viimeinen aika, ja niin kuin te olette kuulleet, että antikristus tulee, niin onkin nyt monta antikristusta ilmaantunut. Siitä me tiedämme, että nyt on viimeinen aika. Meistä he ovat lähteneet, mutta he eivät olleet yhtä meidän kanssamme, sillä jos he olisivat yhtä meidän kanssamme, niin he olisivat meidän kanssamme pysyneet, mutta heissä oli tuleva ilmi, että kaikki eivät ole yhtä meidän kanssamme. Eli tässä nyt puhutaan heistä, jotka kieltävät Jumalan voiman ja eivätkä vaella kirjoitusten mukaan. Eli tässä ei nyt tarkoiteta esimerkiksi Hitlerin tai Stalinta, että he olisivat lähteneet meistä, vaan heistä, jotka olivat ensin tulleet totuuden tuntoon, mutta lähtivät pois tästä ilmoituksesta. Ja lähtivät, vaikka sanovatkin seuraavansa Kristusta, niin vaeltavat tämän ilmoituksen ulkopuolella. Meistä he ovat lähteneet, mutta eivät ole olleet yhtä meidän kanssamme, eli eivät vaeltaneet niin kuin pyhät vaeltaa ja olleet yksimielisiä pyhien kanssa, eli tämän ilmoituksen kanssa. Ja kun me olemme tämän ilmoituksen kanssa yksimielisiä, vain siten me olemme yksimielisiä Jumalan kanssa. Meistä he ovat lähteneet, mutta he eivät olleet yhtä meidän kanssamme, sillä jos he olisivat yhtä meidän kanssamme, niin he olisivat meidän kanssamme pysyneet. Mutta kun ne poistuivat täältä, mutta heissä oli tuleva ilmi, että kaikki eivät ole yhtä meidän kanssamme. Väärät profeetat ja väärät opettajat. Teillä on voitelu pyhältä ja kaikilla teillä on tieto. Meillä kaikilla on tieto ja tässä ilmoituksessa on meidän turvamme. En minä ole kirjoittanut teille sen tähden, ette te totuutta tiedä, vaan sen tähden, vaan että te tiedätte sen, ettei mikään valhe ole totuudesta. Eli tässä Johannes ilmoittaa seurakunnille, että mä tiedän sen, että te tunnette totuuden. Teillähän on se totuus siellä. Vaan mä kirjoitan sen tämän kaiken teille siksi, että te tunnette ja tiedätte totuuden. Ja vastustakaa valhetta. En minä ole kirjoittanut teille sen tähden, että te totuutta tiedä, vaan sen tähden, että te tiedätte sen, ettei mikään valhe ole totuudesta.
mikään, joka tulee tämän ilmoituksen ulkopuolelta, ei tule täältä, joka on totuus, jossa me pyhitään. Kun tämä ilmoittaa synnin synniksi ja synnin Jumalan tahdon vastaiseksi, tulee meidän niistä tahtoa luopua. Tai muuten me vaellamme valheessa ja pimeydessä, koska tämä ilmoitus on meitä vastaan. Kuka on valehtelija, ellei se, joka kieltää sen, että Jeesus on Kristus? Hän on antikristus, se, joka kieltää isän ja pojan. Kuka ikinä kieltää pojan, hänellä ei ole isääkään, ja joka tunnustaa pojan, hänellä on myös isä. Kohta mä kerron sen, mistä tässä itse asiassa opetetaan. Koska luopumus on tosiasia, ja ne, jotka tunnustaa pojan, mutta vaeltavat tämän opin ulkopuolella, eivät itse asiassa poikaa tunnusta, vaan valehtelevat, niin kuin tässä on koko ajan puhuttu. Se, joka sanoo valkeudessa vaeltavansa, mutta vaeltaa pimeydessä, on valehtelija. Eli me ihmiset pystyy valehtelemaan seuraavansa Kristusta, vaikka todellisuudessa ei seuraa, mutta heidän hedelmistään me tunnemme heidät. Eli teoista ja teoitten hedelmistä. Eli vaelluksesta, sanoista, päätöksistä. Kuka ikinä kieltää pojan, hänellä ei ole isääkään. Joka tunnustaa pojan, hänellä on myös isä. Minkä te olette alusta asti kuulleet, se pysyköön teissä. Jos teissä pysyy se, minkä olette alusta asti kuulleet, niin tekin pysytte pojassa ja isässä. Ja tämä on se lupaus, minkä hän on meille luvannut, iänkaikkinen elämä. Tämän minä olen kirjoittanut teille niistä, jotka teitä eksyttävät. Mutta teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet, ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, niin se opetus on myös totta, eikä ole valhetta, niin kuin sen on opettanut. Niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Kyse on pyhästä hengestä. Te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, koska kaikki oppi on jo täällä. Ja pyhä henki opettaa nöyrää. Ja muistuttaa kaikesta tästä. Ja nyt, ja siksi pysykää hänessä, eli käskyissä. Ja nyt, lapsukaiset, pysykää hänessä, että meillä hänen ilmestyessään olisi turva. Siksi me pysymme täällä, koska täällä meillä on turva, eikä meitä häpeällä karkoitettaisi pois hänen tykönsä, hänen tulemuksessaan. Jos te tiedätte, että hän on vanhurskas, niin te ymmärrätte, että myös jokainen, joka vanhurskauden tekee, on hänestä syntynyt. Vanhurskas valtaa tämän ilmoituksen mukaan. Nyt mä pidän pienen tauon. Kiitos Jeesus, että siunaa. Noin. Johannes kertoo siis kirjeessään, ettei kukaan, joka kieltää pojan, voi nähdä isää, eli periä taivasten valtakuntaa. Johanneksen kirje 2.21. En minä ole kirjoittanut teille sen tähden, että te totuutta tiedä, vaan sen tähden, että te tiedätte sen, ja ettei mikään valhe ole totuudesta. Kuka on valehtelija, ellei se, joka kieltää sen, että Jeesus on Kristus? Hän on antikristus, se, joka kieltää isän ja pojan. Kuka ikinä kieltää pojan, hänellä ei ole isääkään. Joka tunnustaa pojan, hänellä on myös isä. Minkä te olette alusta asti kuulleet, se pysyköön teissä. Jos teissä pysyy se, minkä olette alusta asti kuulleet, niin tekin pysytte pojassa ja isässä. Johannes siis opettaa meitä pysymään totuudessa ja ilmoittaa meille sen raamatullisen tosiasian, että jos poistumme totuudesta, palvelemme valhetta ja olemme tulleet kieltäneeksi pojan. Mistä on kysymys? Kyse on totuudesta, eli pojan opeista. Jos poistumme Jumalan sanasta, poistumme totuudesta ja valehtelemme, eikä totuus enää ole meissä, sillä olemme tehneet pojasta valehtelijan. Ei, ensimmäinen Johanneksen kirje 1.6. Eteenpäin. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin me valehtelemme, emmekä tee totuutta, eli tekoja. Totuudenmukaisia tekoja, pyhiä ja nöyriä tekoja. Mutta jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme ja totuus ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, ettei me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valehtelijaksi,
ja hänen sanansa ei ole meissä. Totuus siis meidät pyhittää ja totuus meidät vapauttaa, ja koska Jeesus on tie, totuus ja elämä, ja me pyhitymme hänessä hänen oppiensa mukaan, eli niissä vaeltaen. Pojan kieltäminen tarkoittaa hänen opeistaan tahallisesti poistumista, ja tämän Johannes kirjeessään meille ilmoittaa. Toinen Johanneksen kirje 1:1 eteenpäin. Vanhin valitulle rouvalle ja hänen lapsillensa, joita minä totuudessa rakastan, eli rakkauden kaksoiskäskyn mukaan. Ei puhu mitään tämän ilmoituksen ulkopuolelta, eikä tee mitään tämän ilmoituksen ulkopuolelta, vaan rakastaa totuudessa, eli kaikessa tämän ilmoituksen sisäpuolelta. Enkä ainoastaan minä, vaan myös kaikki, jotka ovat tulleet totuuden tuntemaan. Totuuden tähden, joka meissä pysyy ja on oleva meidän kanssamme iankaikkisesti. Armeus, armo, laupeus ja rauha Isältä Jumalalta ja Jeesukselta Kristukselta, Isän pojalta, on oleva meidän kanssamme totuudessa ja rakkaudessa. Minua on suuresti ilahduttanut, että olen lastesi joukoissa havainnut olevan niitä, jotka totuudessa vaeltavat sen käskyn mukaan, jonka me olemme saaneet Isältä. Ja nyt rouva, minulla on sinulle pyyntö, ei niin kuin kirjoittaisin sinulle uuden käskyn, vaan minä kirjoitan sen, joka meillä alusta asti on ollut, että meidän tulee rakastaa toinen toisiamme. Ja tämä on rakkaus, että me vaellamme hänen käskyjensä mukaan. Tämä on käsky, että teidän, niin kuin olette alusta asti kuulleet, tulee siinä vaeltaa. Sillä monta villitsijää on lähtenyt maailmaan, jotka eivät tunnusta Jeesusta Kristukseksi, joka on lihaan tuleva, ja tämä tämmöinen villitsijä on antikristus. Ottakaa vaari itsestänne, ette menetä sitä, minkä me olemme työllämme, eli teoilla ansainneet, vaan että saatte täyden palkan. Kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opissa. Nyt tässä on se, kuka on antikristus, kenellä ei ole isää eikä poikaa. Kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opissa, eli Raamatussa, tämä on oppi, jonka hän on meille antanut ja jättänyt. Hänellä ei ole Jumalaa, joka siinä opissa pysyy, hänellä on sekä isä että poika. Jos joku tulee teidän luoksenne eikä tuo mukanaan tätä oppia, niin älkää ottako häntä huoneeseen, älkääkä sanoko häntä tervetulleeksi. Sillä joka sanoo hänet tervetulleeksi, joutuu osalliseksi hänen pahoihin tekoihinsa. Kyse on siis nuhtelemisesta. Jos joku tulee meidän luoksemme ja tuo jonkun väärän opin, yhdenkin opin, joka on jotain oppia vastaan tässä koko ilmoituksessa, niin meidän tulee nuhdella häntä ja sanoa, että hei, toi on väärin opetettu tai sinä vaellat väärin, ja kutsua hänet takaisin tänne. Ilmoittaa synnin synniksi tällä ilmoituksella, ja silloin me emme tuomitse, vaan varoitamme Jumalan tuomiosta. Ja kutsumme hänen rakkauteensa. Johannes kirjeessään opettaa meitä, että jos pysymme totuudessa, eli Kristuksen opissa, ja hänen käskyissään, on Jumala meille uskollinen, koska olemme uskollisia hänelle. Uskollisuus Kristuksen käskyjä ja totuutta kohtaan siis meidät puhdistaa, ja tämä on se lupaus, jonka mukaan me pyhitymme, ja Kristus meidät verellään puhdistaa. 1. Johanneksen kirje 1:4. Ja tämän me kirjoitamme, että meidän ilomme olisi täydellinen. Ja tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka me teille julistamme, että Jumala on valkeus, ettei hänessä ole mitään pimeyttä. Eli Jumala on uskollinen sanalleen. Jos me sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, eli tämän ilmoituksen ulkopuolella, niin me valehtelemme, emmekä tee totuutta, eli tätä ilmoitusta. Mutta jos me valkeudessa vaellamme niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikista synneistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme ja totuus ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Eli jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas. Eli hän ei voi itseään kieltää, eli tätä ilmoitusta, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Siksi meidän tulee tahtoa valtaa tässä ja rukoilla siihen häneltä apua, koska emme siihen lihassamme kykene, vaan seuraammekin häntä hengessä. Eli kuollen omalle lihalle ja omalle tahdollemme, hänen tahtonsa hyväksi, omasta tahdostamme.
Jos sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valehtelijaksi, ja hänen sanansa ei ole meissä. Eli jos me sanomme, että me saamme valtaa tämän ilmoituksen ulkopuolella, me teemme hänet valehtelijaksi, ja hänen sanansa, eli totuus, ei ole meissä. Koska hän ei valehtele täällä, silloin hän ei voi valehdella myöskään meidän ajatuksimme, ja antaa meille lupaa, että joo, olenko minä todella sanonut. Ja silloin jos näille tulee, että onkohan Jeesus, tarkoittaakohan Jeesus nyt sitä, mitä hän täällä sanoo, niin me sanomme tälle ajatukselle, että hei, mä tunnen ton valheen hengen, joka mulle puhuu, sillä näin sanoo Herra, ja luemme täältä sen. Ja pysymme uskollisia tälle ilmoitukselle. Kun me riipumme Jeesuksessa, me roikumme hänen opeissaan. Kun Raamattu meille vakuuttaa Jumalan olevan uskollinen, vaikka me emme uskollisia olisikaan, ei Raamattu suinkaan tarkoita, että Jumala olisi uskollinen tottelemattomalle, kapinalliselle, laiskalle, pahalle ja uskottomalle palvelijalleen, vaan omalle sanalleen, eli totuudelle, jossa meidän tulee vaeltaa ja pyhittyä. Toinen Timoteuksen kirje 2.13. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseään hän ei kieltää saata. Jos me poistumme täältä, pysyy Jumala kuitenkin uskollisena itselleen, eli omalle ilmoitukselle. Hän ei puhu tätä vastaan, vaan ilmoittaa meidän eksymyksen ja uskottomuuden tällä ilmoituksella. Ja siksi meidän vaelluksemme tulee muuttua, koska tämä ei muuta. Toinen Timoteuksen kirje 2.9. Jonka julistamisessa minä kärsin vaivaa kahleisiin asti, niin kuin pahatekijä, mutta Jumalan sana ei ole kahlehdi. Siitä syystä minä kärsin kaikki valittujen tähden, että hekin saavuttaisivat pelastuksen, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa, ynnä iankaikkisen kirkkauden. Varma on tämä sana, sillä jos olemme kuolleet yhdessä hänen kanssaan, saamme myös hänen kanssaan elää. Jos kärsimme yhdessä, saamme hänen kanssaan myös hallita. Jos kiellämme hänet, on hänkin kieltävä meidät. Ja miten me kielsimme hänet? Joka tulee teidän luoksenne, eikä hänellä ole tätä oppia, älkää ottako häntä luokse. Teidän luokse. Sillä joka menee ikinä edemmäksi eikä pidä tätä oppia, ei hänellä ole isää eikä poikaa. Me siis kiellämme hänet, jos väitämme, että saamme valtaa hänen tahtonsa ulkopuolella. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseään hän ei kieltää saata. Ja hän on omalle sanalleen uskollinen. Hän ei valehtele täällä. Muistuta tästä ja teroita heille Jumalan edessä, etteivät kiistelisi sanoista, mikä ei ole miksikään hyödyksi, vaan niiden turmioksi, jotka kuulevat. Pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, eli me miellytämme häntä, emme ihmisiä, jotka koetukset kestää työntekijäksi, eli tekojen tekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Eli pysyy tässä vaellus. Tehtävä, puhe, kaikki tämän mukaista, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Mutta pysy erilläsi epäpyhistä ja tyhjistä puheista, sillä niiden puhujat menevät yhä pidemmälle jumalattomuudessa. Ja heidän puheensa jäytää ympäristöä niin kuin syöpä, niitä ovat Hymenius ja Filetius, jotka ovat totuudesta, tästä ilmoituksesta eksyneet, kun sanovat, että ylösnousemus on tapahtunut ja he turmelevat useiden uskon. Tässä vaiheessa, kun tämä opetettiin, oli jo ylösnousemus tapahtunut, niin kuinka he ovat voineet eksyä silloin totuudesta, jos he sanovat, että ylösnousemushan on jo tapahtunut. He turmelevat useiden uskon juuri sillä sanolla, sanomallaan, että Jeesus kuoli jo meidän syntien tähden ja saatte vaeltaa niin kuin tahdotte. Jeesus ei tuomitse teitä enää teidän synneistänne, vaikka koko Raamatun ilmoitus on, että pahat teot tuomitaan, jos ei niistä eroon tahdota. Meidän tulee siis tahtoa eroon pahoista teistämme. Ja se, että Jeesus kuoli meidän syntiemme tähden, tarkoittaa sitä, että hän antaa armon heille, jotka tahtovat häntä koko sydämestään seurata, eli tahtovat pysyä hänen käskyissään. Ja rukoilevat siihen häneltä apua, koska parannus ei ole meidän omaa tekoa, vaan pyhän hengen työtä. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa, ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Tämä on siis Jumalan vahva sinetti, hänen sanoma ja ilmoitus, pyhä ilmoitus.
Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa, ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Tämän voisi lukea myös niin. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti. Luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee, sillä Herra tuntee omansa. Luopukoon pimeydestä ja synnistä jokainen, joka väittää häntä seuraavansa, sillä Herra tuntee omansa. Ne, jotka vaeltavat tämän ulkopuolella, eivät tunne Herraa, koska he eivät aiokkaan luopua vääryyden töistä. Eli vaeltaa hänen käskyissään. Siksi Johanneksen ilmestys 2 ja 3 luku on annettu uskoville, eli seurakunnille. Ja jokaisessa niissä sanotaan, että tee parannus ja kannustetaan vaeltamaan näissä opeissa. Mutta suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja saviastioita, ja toiset ovat jaloa, toiset halpaa käyttöä varten. Jos joku nyt puhdistaa itsensä tämän kaltaisesta, tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten, pyhitetty isännälleen hyödyllinen kaikkiin hyvin tekoihin valmis. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Jos joku nyt puhdistaa itsensä tämän kaltaisesta, tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Isännälleen eli Jumalalle hyödyllinen, kaikkiin hyviin tekoihin valmis. Ja silloin me emme pahaa tahdo tehdä, vaan tahdomme tehdä vain hyvää. Kaikki paha on ilmoitettu täällä synniksi. Jos haluat tänään tehdä jotakin pahaa, niin luetpa Raamattua. Täällä ilmoitetaan kaikki synti synniksi. Kaikki pahat teot ilmoitetaan täällä. Mutta jos tahdot pyhittää elämäsi, niin älä tee niitä, vaan pyri eroon niistä ja vaella ilman niitä. Pyri vaeltamaan, ettei niihin lankeaisi. Sillä joka luulee seisovansa, varokoon, ettei lankea. Pakene nuoruuden himoja. Synnistä varoitusta seurakunnille. Pakene nuoruuden himoja, eli niitä, jotka sua kiusasi ennen uudesti syntymistä. Jos ne vieläkin kiusaa, niin rukoile, että Jeesus poistaa ne, sillä vasta kun Jeesus sinut vapauttaa, sinä olet todella vapaa. Pakene nuoruuden himoja, harrasta vanhurskautta, uskoa, rakkautta, rauhaa niiden kanssa, jotka huutavat avuksen Herraa puhtaasta sydämestä, eli eivät tahdo syntiä tehdä, vaan tahtovat luopua siitä kaikesta. Se on puhtaan sydämen rukous. Auta Jeesus, että mä syntiä tekisi. Auta Jeesus luopumaan näistä pimeyden töistä, jotka minusta roikkuvat. Minä en halua tehdä niitä, minä vihaan niitä. Auta Jeesus! Ja näin me huudamme puhtaasta sydämestämme, Herramme puoleen, ja pyrimme täyttämään koko hänen käskynsä ja tahtonsa. Mutta vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyjä, sillä tiedäthän, että ne synnyttävät riitoja. Ja riidat syntyvät seurakuntiin, kun toinen tahtoo vaeltaa tässä ja toinen sanoo, että minä saan vaeltaa tämän ilmoituksen ulkopuolella. Silloin tämä sanoma sotii. Tämä sanoma todistaa sen, joka sanoo väittävänsä, että saa vaeltaa tämän ulkopuolella, niin tämä sanoma ilmoittaa hänen vaelluksensa vääräksi. Mutta joka sanoo, että pitäisi pyhittyä tässä ja pitäisi tahtoa tässä vaeltaa, niin tämä ilmoitus on hänen puolellaan. Tulee riitatilanne, jossa tämä ilmoitus ilmoittaa eksymyksen ja synnin synniksi. Mutta vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyitä, sillä tiedäthän, että ne synnyttävät riitoja. Mutta Herran palvelijan ei sovi riidellä, vaan hänen tulee olla lempeä kaikkia kohtaan, kyetä opettamaan ja pahaa kärsimään. Hänen tulee sävyisesti ojentaa vastustelijoita, ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen niin, että tulevat tuntemaan totuuden. Eli mielenmuutos on sitä, että meidän mielemme alkaa pikkuhiljaa muuttumaan totuuden mukaiseksi, hänen sanansa mukaiseksi. Me emme enää tahdo tehdä syntiä, vaan tahdomme niistä eroon. Sitten oli, mikä se oli, se on niin kuin
se on myös parannusta tuolla. Ja sitten oli se kääntymys. On kääntymystä omilta teiltään hänen teilleen. Kääntymystä omista teoistaan hänen tekoihin. Kääntymystä omista opeistaan hänen oppeihin. Parannusta. Ja hänen tulee sävyisesti ojentaa vastustelijoita, eli tämän ilmoituksen vastustelijoita. Ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen niin, että he tulevat tuntemaan totuuden, eli alkavatkin tahtomaan vaeltaa tämän opin mukaan, koska ovat tulleet totuuden tuntoon. Ja selviävät perkeleen paoloista, joka on heidät vanginnut tahtoansa tekemään. Saatanan tahto on se, että te syntiä, kyseenalaista tämä. Niin, että tulevat tuntemaan totuuden. Tulevat totuuden tuntoon. Ja hebrealaiskirjeessä sanotaan, jos me tahallamme teemme syntiä, tultuamme totuuden tuntoon, niin ei meillä ole enää pelastajaa, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat. Ja tässä sanotaan, hänen tulee sävyisesti ojentaa vastustelijoita. Ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen niin, että tulevat tuntemaan totuuden. Silloin me olemme vastustelijoita, jos tieten tahtojen teemme syntiä, emmekä aiokkaan palata tänne. Ja tämä meidän vaellus aiheuttaa riitoja heidän pyhien kanssa, jotka tässä vaeltavat. Meidän sanoma erottaa meidät maailmasta, mutta myös heistä, jotka sanovat uskovansa, mutta eivät usko, koska eivät vaella tässä. Kiitos Jeesus, että siunaat. Anteeksi mun ylpeyteni. Aamen. Jotta me pyhittyisimme, meidän tulee vaeltaa totuudessa ja vastustaa valhetta, ja tämä totuus on Jumalan sana. Meidän tulee siis vastustaa perkelettä, jotta hän meistä pakenee, ja siksi turvaamme kirjoituksiin. Jumalan koko sota-asu on hänen totuutensa, eli hänen sanansa. Efesolaiskirje 6.10. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkemyytensä voimassa. Minkä perusteella Jumala jakaa meille auktoriteettinsa? Tahtonsa mukaan. Hän antaa auktoriteettinsa sille, kenelle tahtoo. Ja jos me emme tunne hänen tahtoaan, eli tätä ilmoitusta, ei meille mitään auktoriteettia anneta. Mutta tätä ilmoitusta tutkiessamme ja tässä vaeltaessamme nöyrinä, me saamme hänen auktoriteettinsa meille. Sillä me vastustamme saatanaa kirjoituksilla, niin kuin Kristuskin teki. Jeesus vastusti saatanaa kirjoituksilla, kun hän paastosi 40 vuorokautta. Kun saatana, pyhä henki vei Jeesuksen saatanan kiusattavaksi, saatana sanoi, muuta nämä kivet leiviksi. Niin Jeesus sanoi, hop, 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 pieni breikki nyt, aika lisä, sillä kirjoitettu on. Sitten saatana sanoi, hyppää täältä, niin enkelit ottaa sua vastaan. Niin Jeesus sanoi, hei, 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 hei. Kuules luotu, älä tule minulle luojallesi puhumaan mitään tällaista, sillä kirjoitettu on. Sitten saatana sanoi, että saat tämän kaiken, jos sä kumarat mun edessä. Niin Jeesus sanoi, että mene pois saatana, sillä kirjoitettu on. Hän oli pukenut päällensä koko Jumalan sota-asu ja turvasi kirjoituksi. Hän ei sanonut, että sinulla ei ole mitään asiaa minulle, koska minä olen Jumalan poika. Jumalan poika oli myös ihminen ja joutui käymään kaikki kiusaukset läpi. Mutta ei langennut yhä ainoaan, koska turvasi kirjoituksi. Ja siksi me seuraamme hänen jalanjälkiään, jotka kaikuvat täällä ja turvaamme myös tähän, jotta voisimme saatanaa vastustaa. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa, eli ottakaa auktoriteetti vastaan. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu. Voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Paha päivä on se päivä, kun saatana tulee ja me joudumme hyökkäysten kohteeksi.
se, sinä päivänä saatana sanoo meille, että eikö se olekin vaikeeta, että ei Jeesus sua auta. Kato, kuinka helppo vastaus minulla on tässä. Ota tämä. Tämä vie sinut lavealle tielle, mutta onko Jumala todella sanonut? Onko Jumala sanonut, että sinä tätä saisi minulta vastaanottaa? Ja koska me turvaamme kirjoituksiin, pahana päivänä riipumme Kristuksessa ja roikumme hänen opeissaan, me sanomme, että rukoilemme Jeesukselta apua, että Jeesus, nyt mua kiusaa tämä synti. Tämä olisi niin helppo valinta. Jeesus, auta. Auta, Jeesus! Ja sanomme, kirjoitettu on. Minä en ota tuota vastaan. Ja koska me olemme nyt vastustamme saatanaa ja turvaamme kirjoituksiin, on Herra valmistava ja vahvistava ja lujittava meitä. Ja me olemme pahan päivän jälkeen entistä vahvempia Kristuksessa, koska me kestimme kiusauksen. Mutta jos me lankeamme tässä pahana päivänä tekemään syntiä, meidän pitää välittömästi se myöntää, että Jeesus, mä lankesin. Jeesus, auta mua, etten enää lankeaisi. Ja Jeesus katsoo meidän sydämeen ja katsoo, että tuliko toi todellakin nöyrästä sydämestä. Ja jos se kumpuaa nöyrästä sydämestä ja me emme olisi tahtoneet sitä tehdä, tai vähintäänkin tahdomme siitä, kadumme sitä ja tahdomme siitä eroon, että me enää lankeaisi, Jeesus antaa meille arvo. Paha, vääryyden teot pitää lopettaa. Minä tupakoin edelleen. Voi, toivon mukaan tästä ei taas tullut liian pitkään. Minä tupakoin edelleen, ja olen yrittänyt siitä eroon koko mun uskossa olon ajan. Tai sen jälkeen, kun mä sain kokea ihmeen, enkä saanut vierotusoireita. Mä halusin myös tupakasta eroon. Yritin, mutta en päässyt, vaikka kuinka rukoilin. Ja sitten mä sanoin Jeesukselle, että Jeesus, mä en pääse tästä eroon. Mä oon yrittänyt, mä oon rukoillut, sä näet mun sydämme, mä haluan siitä eroa. Mutta en pääse. Vapauta sinä minut. Ja mä tupakoin edelleen. Ja odotan Jeesukselta rukousvastausta. Ja hän on luvannut, että se minun tupakointini loppuu. Se on jo hiipunut paljon. Ja vaikka, olikohan se 5 vuotta sitten vai 6 vuotta sitten, se tupakka toppamaksu 4 euroa enemmän kuin nykyään. Eikö vähemmän kuin nykyään. Eli yhden tupakkatopan hinta on noussut 4 eurolla. Niin mä en ole itse tehnyt sellaisia tekoja, että mä olisin sanonut, että en polta. En ole tietoisesti yrittänytkään enää sen jälkeen, kun mä ymmärsin, että minä en siitä eroon pääse, vaan mun pitää antaa Jeesuksen mut vapauttaa. Niin en ole itse enää edes yrittänyt vastustaa, vaan menen tonne tupakalle. Mutta silti se rahamäärä, joka on nyt siis yksi toppa tupakkaa, maksaa 4 euroa enemmän kuin silloin, niin menee paljon vähemmän rahaa. Vaikka mä vastaan edelleen, en nyt jokaiseen käskyyn. Mun elämän tilanne on muuttunut ja mä joudun nyt aikaisemmin, mä sain tupakoida asunnossa, jossa mä asuin aikaisemmin, mutta tässä asunnossa en saa, vaan mun pitää lähteä jo paljon pidemmälle tupakalle 20 metrin päähän tonne. Ja mä haluan mennä sinne, joten mun tupakointin vähentyi jo tapojen takia, sen takia, minkä takia, miten minä nykyään täällä elän. Aikaisemmin mä sain asunnossani polttaa, mutta enää en saa. Ja tämä ei ole minun tekoani, vaan Jumalan tekoa. Ja jonain päivänä se hiipuu joko kokonaan pois, tai loppuu. Koska Jeesus näkee mun sydämen, että mä oikeasti haluan siitä eroa, mutta en pääse. Paavalilla oli saatanan pistävä pistin lihassaan. Ja se oli hänen lihansa tahdossa. Paavali rukoili Jeesusta, että Jeesus poista tämä minulta, mutta Jeesus vastasi, että minun armossani on sinulle kyllä. Paavali sanoi itse, että se pistin hänen lihassaan on hänelle siunaukseksi, koska jos sitä pistintä ei hänen lihassaan olisi, hän muuten ylpeilisi. Eli saatanan pistävä piikki Paavalin lihassa oli synti hänen lihansa tahdossa, jota Paavali mahdollisesti välillä lankesi. Ja todennäköisesti lankesi. Ja hän rukoili Jeesusta, että ota tämä pois, mä haluan tästä eroon. Ja Jeesus vastasi, minun armossani on sinulle kyllä. Siksi Paavali opettaa,
että jos me teemme sitä, mitä emme tahdo, en sen tekijä enää ole minä, vaan synti, joka minussa riippuu. Ja me saamme sitä tahtoa vastaan sen armon, koska tahdomme kaikista hänen tahtonsa vastaisista teoista luopua, jota me seuraammekin. Seisokaa siis kupeet totuuteen, eli Jumalan sanaan myötettyinä, ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska. Vanhurskauden haarniska on haarniska kaikkia pimeyttä vastaan. Vanhurskas ei syntiä tahdo tehdä. Ja kenkinä jalttius, alttius rauhan evankeliumille. Totuus ja evankeliumi on siis pyhän hengen koko sota-asu. Ja ne löytyy täältä. Ja evankeliumissa Jeesus sanoo, pitäkää minun käskyni. Se, joka minua rakastaa, pitää minun käskyni, ja joka ei minua rakasta, ei pidä minun käskyni. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Kun meidän uskomme ja vaelluksemme perustuu tähän, niin me rukoilemme Jeesusta apuun pahana päivänä. Ja pyrimme koko ajan riippumaan näissä opeissa. Ja niin pahan palavat nuolet kimpoaa tästä. Eikä tule meihin asti. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Hengen miekka on Jumalan sana terävempi kuin mikään kaksiteräinen miekka, joka on kaikkien aivoitusten ja sydämen tuomitsija. Tämä tuomitsee ei ihminen, vaan Jumala, joka on uskollinen itselleen. Ja ilmoittaa tahtonsa täällä, mutta myös tuomionsa. Ja siksi me haluamme, tahdomme koko sydämestämme valtaa hänen tahdossaan, sen mukaan ja siinä eläen. Me emme vaella totuudessa ja vastusta perkelettä, jos emme pysy totuudessa ja hänen rakkaudessaan, mikäli poistumme hänen käskyistään. Me emme vaella totuudessa ja vastusta perkelettä, jos emme pysy totuudessa ja hänen rakkaudessaan, mikäli poistumme hänen käskyistään. Siihen tuli kirjoitusvirhe. Eli me emme vaella totuudessa, emmekä vastusta perkelettä, jos emme pysy totuudessaan ja hänen rakkaudessaan, vaan olemme poistuneet hänen käskyistään. Poistumme hänen käskyistään, poistuessamme hänen käskyistään, poistumme rakkaudesta ja Kristus meissä pakenee ja me kasvamme ja hän pienenee, koska emme ole kuuliaisia hänelle. Hänen tulee kasvaa ja minun vähetä. Johanneksen evankeliumi 3:29 eteenpäin. Jolla on morsian, se on ylkä, eli Kristus, mutta yljän ystävä, eli Kristuksen ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä. Kuuntelee, mitä hän täällä sanoo, ja siksi seisoo, koska on rakentanut talonsa tälle ilmoitukselle, eli Kristuskalliolle, tämän ilmoituksen varaan. Iloitsee suuresti yljän äänestä, eli Kristuksen äänestä, joka kaikuu täällä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Hän, joka ylhäältä tulee, on yli kaikkien, joka on syntyisin maasta. Se on maasta, ja maasta on, mitä hän puhuu. Hän, joka taivaasta tulee, on yli kaikkien. Varoitusta maallistumisesta. Älkää ottako maailmasta mitään vastaan, vaan pysykää tässä. Maasta on, mitä hän puhuu. Älkää puhuko mitään ulkopuolelta tämän ilmoituksen, vaan pysykää pyhityksessä. Ja mitä hän on nähnyt ja kuullut, siitä hän todistaa, ja hänen todistustensa ei kukaan ota vastaan. Joka ottaa vastaan hänen todistuksensa, se sinetillä vahvistaa, että Jumala on totinen. Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja, sillä ei Jumala anna henkeä mitalla. Isä rakastaa poikaa ja on antanut kaikki hänen käteensä. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällensä. Tässä meille kerrotaan, mikä on poikaan uskomista, niin kuin koko tuolla aikaisemminkin on kerrottu. Se on kuuliaisuutta hänelle, eli hänen käskyissään pysymistä, niissä riippumista. Meidän tulee siis olla kuuliaisia hänen käskyilleen, jotta hän kasvaisi ja me vähenisimme. Tämä tarkoittaa kaiken valheen isän, eli perkeleen vastustamista, hänen sanallaan ja hänen käskyillään, jota koko sydämestämme tahdomme seurata. Eli kun saatana tulee ja sanoo, onko Jumala todella sanonut, me sanomme, kirjoitettu on. Ja kun meitä vastaan syntiä tehdään, me sanomme, kirjoitettu on. Ja jos me teemme syntiä jotain vastaan, emmekä ymmärrä tekevämme,
niin kuin Pyhä Henki tulee ja sanoo meille, kirjoitettu on. Se ei ole saatana, joka meitä syyttää, vaan Pyhä Henki, joka meitä kutsuu takaisin tänne. Ja koska olemme nöyriä, me myönnämme sen ja pyydämme anteeksi lähimmäiseltä. Ja pyydämme Jeesusta apuun, ettei me enää lankeaisi ja pyydämme anteeksi. Ensimmäinen Pietarin kirje 5.6. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teitä korottaisi. Nöyrtykää tämän ilmoituksen edessä, että te tässä pysyisitte, että ajallansa teidät korvettaisi. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Eli kun se paha päivä tulee, niin kertokaa se Jeesukselle, että ottakaa se uskon kilpi, että voitte kestää kaikki pahan palavan nuolet. Ilmoittakaa kaikki huolet ja murheet, että mikä teitä nyt painaa, niin hänelle. Mutta rukoilkaa hänen tahtonsa mukaisia rukouksia. Rukouksia kaidalle tielle, niin hän pitää teistä huolen. Olkaa raittiit ja valvokaa. Teidän vastustajanne perkele käy ympäri niin kuin kiljuva jalopeura etsien, kenet hän saisi miellä. Vastustakaa häntä lujina uskossa ja meidän usko pitää perustua tähän, tietäen, että samat kärsimykset täytyy teidän veljienkin maailmassa kestää. Sillä jos meidän usko ei perustu pyhitykseen, eli Jumalan sanaan, niin me emme pyhity. Jos meidän uskomme ei perustu Jumalan sanan mukaiseen veljesrakkauteen, niin me emme pyhity. Ja ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Siksi me roikumme näissä opeissa. Vastustakaa häntä lujina uskossa, tietäen, että samat kärsimykset täytyy teidän veljienkin maailmassa kestää. Eli kaikkien usko koetellaan. Mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa, vähän aikaa kärsittyänne, hän on teitä valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Hänen olkoon valta aina ja iankaikkisesti. Me valmistumme, meitä tuetaan, me vahvistumme ja me lujitumme. Koska riippumme näissä senä pahana päivänä, kun saatana on lähellä. Sillä Kristus on vielä lähempänä. Me emme saa siis antaa perkeleelle sijaa, ja perkeleelle sijaa annamme, jos emme vailla hänen käskyissään veljesrakkaudessa toisiamme hänen käskyjen mukaan rakastajan. Efesolaiskirje 4.27. Älkää antako perkeleelle sijaa. Sitten kerrotaan, mitä meidän tulee tehdä ja olla tekemättä, ettei me perkeleille sijaa antaisi. Eli jälleen tekoja. Efesolaiskirje 4.15. Vaan että me totuutta noudattaen rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen, joka on pää, jonka pää on Kristus. Pyhäin yhteyttä. Eli kun me vaellamme totuutta noudattaen, me vaellamme tämän mukaan rakkaudessa lähimmäisiämme kohtaan. Ja rakastamme silloin hänen käskyjään enemmän kuin itseämme tai läheisiämme. Kaikin tavoin kasvaisimme häneen, jonka pää on Kristus, josta koko ruumis yhteen liitettynä ja koossa pysyen jokaisen jäsentensä avulla kasvaa rakentuakseen rakkaudessa sen voiman määrän mukaan, mitä kullakin osalla on. Kyse on siis morsiammesta ja pyhien yhteydestä. Me olemme liitetty yhteen, koska olemme yksimielisiä tämän ilmoituksen kanssa, ja vain näin voimme elää rauhassa toistemme kanssa, koska kaikki riidat ja erimielisyydet ratkotaan tällä, ja vain näin me olemme yksimielisiä Jumalan kanssa. Tämä on rakkauden ilmoitus ja evankeliumi, ilo sanoma. Koko tämä ilmoitus, evankeliumit eivät puhu vanhaa testamenttia vastaan. Joka pitää minun käskyni, joka rakastaa minua, pitää minun käskyni, ja joka ei minua rakasta, ei minun käskyjäni pidä. Tämä on evankeliumin sanoma. Sen minä siis sanon ja varoitan Herrassa, älkää enää vaeltako niin kuin pakanat vaeltavat mielensä turhuudessa. Älkää enää vaeltako niin kuin ennen vaeltavat, vaan pyrkikää koko siitä vanhasta elämästä eroon, ja sitä te ette pysty itse tekemään, että tarvitte siihen Jeesuksen apua, joten rukoilkaa sitä apua. Nuo, jotka pimentyneinä ymmärrykseltään ja vieraantuneita Jumalan elämästä, heissä olevan tietämättömyyden tähden ja sydämensä paatumuksen tähden. Kun jokin oppi tuntuu sotivan toista vastaan, niin siitä puuttuu ymmärrys. Ja silloin me olemme tietämättömiä tämän asian kohdalla. Jumalan tuntemus on ymmärrystä, ja silloin ne opit osuvat kohdilleen ja ovat tullut palapelion jälleen, palapeli nimeltään Raamattu, on jälleen yhtä oppia, täydellisempi, meidän vaelluksessa, jos me olemme nöyriä tälle ilmoitukselle.
Jumala, nuo, jotka pimentyneinä ymmärrykseltään ja vieraantuneina Jumalan elämästä heissä olevan tietämättömyyden tähden ja sydämensä paatumuksen tähden, ovat päästäneet tuntonsa turtumaan ja heittäytyneet irstauden valtaan harjoittamaan kaikenlaista saastaisuutta ahneudessa. Koko ajan varoitusta siitä, ettemme syntiä tekisi. Mutta näin te ette ole oppineet Kristusta tuntemaan. Nämä ovat turruttaneet mielensä ja lähteneet paatumuksen tielle. Ja Jumala paaduttaa, kenet tahtoo, ja armahtaa, kenet tahtoo. Ja tekee sen tahtonsa mukaan, ja siksi meidän tulee vaeltaa hänen tahdossaan. Mutta näin te ette ole oppineet Kristusta tuntemaan. Jos muutoin olette hänestä kuulleet ja hänestä opetusta saaneet, niin kuin totuus on Jeesuksessa. Totuus on Jeesuksessa. Tämä on Jeesuksessa. Että teidän tulee panna pois vanha ihmisenne, jonka mukaan te ennen vaelsitte, ja joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten, ja uudistua mielenne hengeltä. Eli Paavali opettaa, kuinka siis on, saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lainalla, vaan armon alla. Ja silloin lyö meitä melkein Raamatulla päähän ja sanoo, että pois se, ettekö tiedä, mitä täällä lukee. Sillä ettekö tiedä, ketä palvelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai pyhityksen ja vanhurskauden elämäksi. Että teidän tulee panna pois vanha ihmisen, eli pysykää armon alla, älkääkä lähtekö sen mukaan, joka sanoo, että onko Jumala todella sanonut. Vaan pyhittäkää elämänne tässä ilmoituksessa. Että teidän tulee panna pois vanha ihmisenne, ne vanhat himot ja se moraali, jonka mukaan ennen elimme ja vaelsimme, ja olemme alkaneet nyt vaeltamaan totuudessa ja pyhän hengen moraalin mukaan, jonka mukaan te ennen vaelsitte, ja joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten ja uudistua mielenne hengeltä. Himoja seuraten. Ettekö tiedä, kenen palvelijoiksi te antaudutte? Sen palvelijoita te olette. Ja pukea päällenne uusi ihminen, jonka Jumalan mukaan on luotu totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Pukekaa siis päälle Jumalan koko sota-asu. Ja tämä on se uusi ihminen, joka vaeltaa tässä ilmoituksessa. On uudesti syntynyt ja lähtenyt totuuden mukaan vaeltamaan. Pukekaa päällenne uusi ihminen, jonka Jumalan mukaan on luotu totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Pankaa sen tähden pois valhe ja puhukaa totta. Tämä on totta ja rehellisyys on myös totta. Meidän totuutemme tapahtuneista asioista saattaa olla meille 100-prosenttisesti totta. Mutta se silti saattaa olla vääristynyt totuus. Ja kun me alamme täällä rehellisesti muiden nöyrien kanssa tutkimaan, mitä todellisuudessa tapahtui, Jumala lupaa näyttää, mikä on totuus. Jos kaikki ovat nöyriä. Ja silloin me emme valehtele, että näin tapahtuu oikeasti, vaikka ei tapahtu. Mutta totuus on kaikkea valhetta vahvempaa. Ja vain totuus voittaa valheen. Ja silloin me vaellamme tässä. Ja Jumala lupaa näyttää valheen hengen teot valheiksi. Että jos joku kuitenkin valehtelee, ja me vaan pysymme tässä, niin sen valehtelija tulee aikanaan näyttämään myös vaelluksensa valheelliseksi. Seurakunnassa Jeesus lupaa näyttää ne, jotka eivät edes ole hänen morsiantaan. Ja tämä ilmoitus sen todistaa. Ja me alamme näkemään heidän hedelmistään, he tunnette heidät. Ja me alamme näkemään, että ton vaellushan on kaikkea muuta kuin pyhä. Vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. Älkää antako auringon laskea vihanne yli. Eli vihastukaa. Me saamme olla vihaisia, jos meitä vastaan tehdään syntiä. Mutta älkää itse langetko syntiin. Ja jos teillä on riita jonkun kanssa, niin pyrkikää se tällä ilmoituksella ratkomaan. Jumalan kanssa. Jumala ilmoittaa täällä tahtonsa. Ja pyytäkää anteeksi, jos te olette tehnyt väärin. Ja nuhdelkaa tällä ilmoituksella, jos teitä kohtaan on tehty väärin. Ja vain näin me emme anna auringon mennä maille ja mennä nukkumaan ja aamulla herätä edelleen vihaisin.
Silloin meidän sydämemme alkaa paatua, jos emme me ole myöskin valmiita antamaan anteeksi niitä vääryyden tekoja. Ja jos meistä tuntuu, että minä en pysty tuolle anteeksi antaa, niin silloin me täytämme Jumalan tahdon, kun me pyydämme Jeesukselta apua koko sydämestämme. Jeesus, mä oon niin vihanen tolle, se on tehnyt mua kohtaan niin väärin, että mä luulen, että mä en pysty antaa anteeksi. Ja silloin me täytämme koko Jumalan tahdon ja Jeesus alkaa. Sä oot myöntänyt sen rehellisesti hänelle ja hän pääsee sinun sydämeesi yhdessä sinun kanssasi korjaamaan sitä. Ja tämä on yhteistyötä, eikä se ole meidän tekoa, vaan Pyhän Hengen työtä, joka perustuu siihen, että sinä olet Jeesukselle rehellinen ja tahdot eroon siitä vihastasi, jota koet sitä lähimmäistäsi kohtaan, hänen vääryyden tekojen tähden. Ja silloin hän ei edes välttämättä pyydä anteeksi, mutta sinä olet asettanut sydämesi Jeesuksen eteen, että korjaa sinä Jeesus, minä en pysty. Ja Jeesus alkaa korjaamaan. Ja eräänä päivänä sä tiedät, että sä oot anteeksi antanut, vaikkei se ole edes anteeksi pyytänyt. Vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö, älkää antako auringon laskea vihanne ylle, älkää antako perkeleelle sijaa, älkää seuratko sen juomia. Antakaa anteeksi, kun teitä väärin kohdellaan. Mutta kaikki väärät teot todistaa tämä vääryydeksi, ei teidän oma ymmärryksenne, vaan tämä. Ja Jumala antaa tähän ilmoitukseen teille ymmärrystä, jos te olette nöyriä. Mutta ylpeille ei ymmärrystä anna, koska he eivät ota tätä oppia vastaan. Älkää antako perkeleelle sijaa. Joka on varastanut, älköön enää varastako. Eli parannusta, vaan tehköön ennemmin työtä ja tekoja. Ja toimittakoon käsillään sitä, mikä hyvää on, että hänellä olisi, mitä antaa tarvitsevalle. Mikään rietas puhe älköön suustanne lähtekö, vaan ainoastaan sellainen, mikä on rakentavaista ja tarpeellista ja on mieluista niille, jotka kuulevat. Eli jos sä olet varas, niin rukoile Jeesukselta, että et enää varastaisi, jos kerran tahdot häntä seurata. Varas ei pääse varastelusta. Joku ammattilaisvaras, joka tulee uskoon, niin varastaa vieläkin. Koska se koko hänen elämänsä perustuu hänen vanhoihin tapoihin. Ja kaikki, mitä hän omistaa, on tullut varkauksilla. Siitä on vaikea päästä eroon. Mutta kun hän tahtoo koko sydämestään siitä eroon päästä, niin ne varkaudet alkaa väistämättä poistumaan, koska hän myös rukoilee siihen Jeesusta apua. Ja kun entinen maailman ihminen, joka puhuu rivoja ja kaksimielisyyksiä, tulee uskoon, niin ei se siitä puheestaan välittömästi eroon pääse. Se rietas puhe istuu sen suussa, kun synti siellä, kun sellainen asia, joka ei sieltä niin vaan lähde. Ja sitä tulee vaan sieltä suusta, vaikka ei enää tahtuisi puhua. Ja aina kun siihen langetaan, niin pitää, että Jeesus auta, että taas mä teen tämän, taas mä puhun sinun tahtosi vastaisia asioita. Että ne on, kaverit nauraa niille ja minäkin nauraan ja ne on mun mielestä vieläkin hauskoja juttuja. Mutta mä en enää halua muokkaa minun sydämeni ja mieleni sinun sydämesi mukaiseksi ja sinun mielesi mukaiseksi. Ja koska nämä on Jumalan tahdon mukaisia rukouksia, me rukoilemme apua kaidalle tielle, että me muuttuisimme vähitellen hänen kaltaisekseen, eli hän kasvaisi ja me vähenisimme. Jeesus vastaa näihin nöyriin rukouksiin. Mikään rietas puhe älköön suustanne lähtekö, vaan ainoastaan sellainen, mikä on rakentavaista ja tarpeellista ja on mieluista niille, jotka kuulevat. Älkää saattako murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on teille annettu sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Älkää siis poistuko täältä, ja jos poistutte, kun pyhä henki tulee sanomaan, että olette eksynyt ja tässä teidän pitäisi tehdä parannus, niin myöntäkää se pyhälle hengelle ja pyhä henki auttaa. Pyhä henki ei puhu tätä vastaan ja se ei ole saatana, joka sinua syyttää, kun olet eksynyt tai teet syntiä, vaan se on pyhä henki, joka kutsuu sinua tänne. Mutta se on saatana, jossa kaikista niistä tahdot oikeasti eroa. Ja sinulle sanotaan, että sähän elät synnissä. Raamatun ilmoitus on, että koetelkaa itsenne, oletteko te uskossa. Ja jos me tahdomme kaikista synneistämme eroon, hänen nimensä tähden, jota me sanommekin seuraavamme, silloin me tahdomme kuolla omalle lihallemme ja omalle tahdolle, omasta tahdostamme hänen tahtonsa hyväksi. Ja rukoilemme koko sydämestämme häntä apua. Ja pyhä henki ei syytä tämmöistä, eikä hänen tarvitse edes kutsua tänne, koska me vaellamme täällä. Mutta saatana syyttää.
Kaikki katkeruus ja kiivastus ja viha ja huuto ja herjäys, kaikki pahuus olkoon kaukana teistä. Tämä on Paavalin opetusta seurakunnalle. Ja tässä nuhdellaan seurakuntia. Synnistä. Ohjataan takaisin tänne. Olkaa sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyväsydämisiä, anteeksi antavaisia toinen toisillenne, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Jos meitä vastaan tehdään syntiä ja sitä synnin tekemistä jatketaan, on se aika vaikeaa antaa anteeksi. Mutta koska me olemme kasvaneet Jumalassa, me pystymme antamaan anteeksi jopa ne teot, joita ei anteeksi pyydetä. Mutta jos joku tulee koko ajan hajottamaan sun autosi renkaat, ikkunat, asunnon ikkunat, niin sun on aika vaikeaa rakastaa häntä. Mutta rukoilla sä voit sen puolesta. Ja samalla tavalla Jeesuskin rakastaa meitä. Jos me toimitamme, teemme koko ajan tieten tahtojen syntiä, emmekä tahdon niistä luopua. Ei Jumala voi antaa meille anteeksi niitä, koska emme edes rukoile häneltä apua, että ne loppuisi. Mutta jos me tahdomme lopettaa synnin tekemisen, antaa Kristuskin meille anteeksi. Ja jos tosiaan joku tulee sinne ja puhkoo sun autorenkaat ja hajottaa sun autoikkunat ja virtsaa sun auton penkkeihin ja aina kun sä korjaat, se tekee sen saman jutun. Niin kyllähän sä saat sille vihanen olla. Niin kuin Jumalakin on vihanen niille, jotka synnissä elävät ja väittävät, että he seuraavat häntä. Me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun olen kosto, minä olen tuomitseva. Jumala on tuomitseva kansansa. Eli me emme saa elää synnistä, vaan me haluamme, meidän tulee tahtoa niistä eroon. Ja kaikki synti tulee pimeydestä. Eli joka ikisestä synnistä meidän pitää rukoilla Jeesukselta apua, että auta, että mä tästä vapautuisin. Kiitos Jeesus, että autat ja anteeksi Jeesus mun ylpeyteni. Välillä tässä vapaassa puheessa tuntuu, että menikö nyt kaikki, kun mä en aina oikein. Menikö kaikki nyt oikein, kun mä en muista enää, kun mä oon ne sanonut, että mitä mä äsken sanoin. Niin mulla tulee välillä, että voi, opetinkohan mä nyt väärin. Mutta minä opetan pyhitykseen ja mielestäni en äsken mennyt sivuraiteelle. En ainakaan syntiin lupaa antanut. Kaikki valheet tulee sen isältä. Kaikki valheet tulee valheen isältä, eli perkeleltä. Ja jokainen valhe on totuutta vastaan, jossa me pyhitymme. Valtaaksemme totuudessa meidän tulee siis vastustaa kaikkea, joka tulee Jumalan sanan, eli Raamatun ulkopuolelta. Perkele on kaiken valheen isä ja vastustaa totuutta. Nyt mä pidän jälleen taulun. Noin. Johanneksen evankeliumi 8.42. Jeesus sanoi, että siis perkele on kaikkien valheen isä ja vastustaa totuutta. Johanneksen evankeliumi 8.42. Jeesus sanoi heille, jos Jumala olisi teidän isänne, niin rakastaisitte minua, sillä minä olen Jumalasta lähtenyt ja tullut. En minä ole itsestäni tullut, vaan hän on minut lähettänyt. Minkä tähden te ette ymmärrä minun puhettani? Jos Jeesus kerran käskee pitämään hänen käskynsä, niin mikä ihme siinä on, ettei sitä ymmärretä? Sen tähden, että ette kärsi kuulla minun sanaani. Te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei totuutta ole. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omaansa, sillä hän on valehtelija ja sen isä. Mutta minua te ette usko sen tähden, että minä sanon totuuden. Ja kun saatana puhuu totuuksia, hän puhuu totuuksia valheensa tueksi. Saatana käyttää myös Raamattua aseenaan, eksyttääkseen Kristuksen omia. Ja koska jos me emme vaella kirjoituksissa, me emme tunnista valhetta valheeksi, koska emme vaella totuudessa.
Johanneksen evankeliumi 8:23. Ja hän sanoi heille, te olette alhaalta, minä olen ylhäältä, te olette tästä maailmasta, minä en ole tästä maailmasta. Sen tähden minä sanon teille, että te kuolette synteihinne, sillä ette usko minua siksi, joka minä olen. Ja te kuolette synteihinne. Kyseessä on vanhan testamentin uskovat, jotka sanoivat odottavansa poikaa, mutta he eivät tunnistaneet poikaa, kun hänen lihana heidän silmiensä edessä näkivät, koska he eivät vaeltaneet hänen kirjoituksissa, vaan vaelsivat niiden mukaan ja järkeilivät kirjoituksen. Kyseessä on niiden jälkeläisiä, jotka tappoivat profeetat. Ja heille Jeesus sanoi, että täyttäkää isienne mitta. Ja he todella täyttivät sen ja hakkasivat Kristuksen ristille. Koska eivät tunnistaneet poikaa, niin kuin eivät heidän isänsäkään tunnistaneet profeettoja. Niin he sanoivat hänelle, kuka sinä olet? Jeesus sanoi heille, juuri se, mitä minä puhunkin teille. Paljon on minulla teistä puhuttavaa ja teissä tuomittavaa, mutta hän, joka on minut lähettänyt, on totinen, ja minkä minä olen kuullut häneltä, sen minä puhun maailman kuulla. Mutta he eivät ymmärtäneet, että hän puhui heille isästä. Niin Jeesus sanoi heille, kun olette ylentäneet ihmisen pojan, silloin te ymmärrätte, että minä olen se, joka minä olen, ja etten minä itsestäni mitään tee, vaan puhun tätä sen mukaan, kun isäni on minulle opettanut. Ja hän, joka on minut lähettänyt, on minun kanssani. Hän ei ole jättänyt minua yksinäni, koska minä aina teen sitä, mitä hänelle on otollista. Kun hän näin puhui, uskoivat monet häneen. Jeesus siis toimi kirjoitusten mukaan, eikä koskaan poistunut hän niistä. Ja käskee meidänkin tehdä niin. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Eli uskovat, että tässä on se, jota me olemme odottaneet. Tämä on se poika, joka tuli kuolemaan meidän syntiemme tähden. Heille Jeesus sanoi, jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani. Ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on teidät vapaaksi tekevä. Tämä sana on edelleen meillä. Se on myös meille annettu, ei vain juutalaisille. Vaan meille kaikille, jotka sanomme seuraavamme häntä ja olevamme hänen opetuslapsiaan. Meille Jeesus siis sanoo. Jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani, ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on teidät tekevä vapaiksi. He vastasivat hänelle. Me olemme Abrahamin jälkeläisiä, emmekä ole koskaan olleet kenenkään orjia. Kuinka sitten sanot, te tulette vapaaksi? Ja Jeesus vastasi heille. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jokainen, joka syntiä tekee, on synnin orja. Eli joka ei synnistään tahdon luopua, se tahtoo sitä tehdä ja siis seuraa syntiä. Paavali sanoo, ettekö tiedä, ketä palvelemaan te ryhdytte? Sen palvelijoita te olette. Meidän tulee tahtoa siis synnistä eroon. Tai muuten me olemme syntiemme orjia. Ja meidän kahleet ei koskaan katkea, koska tahdomme niissä vaeltaa. Mutta orja ei pysy talossa iäti, poika pysyy iäti. Jos siis poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Eli parannus ei ole meidän omaa työtämme, vaan Pyhän Hengen työtä, koska me emme vapaudu synneistä omassa voimassamme, vaan Pyhän Hengen voimassa. Ja silloin Jeesus kutsuu meidät yhteistyöhön hänen kanssaan ja kutsuu meitä kaidalle tielle nöyränä kumartumaan ahtaan portin luona, jättäen oman tahtomme ja lihan tahtomme sille portin tuolle puolelle ja lähteen hänen tahdossaan vaeltamaan kaitaa tietä. Silloin me rukoilemme koko ajan häntä apuun, koska emme pysty lihassamme vaeltamaan siellä. Siellä pystymme vaeltamaan vaan nöyrinä hänen tahdolleen, hänen tahdossaan vaeltaen, hänen tahtonsa mukaisia rukouksia rukoille. Minä tiedän, että te olette Abrahamin jälkeläisiä, mutta te tavoittelette minua tappaaksenne, koska minun sanani ei saa tilaa teissä. Minun sanani ei saa tilaa teissä. Ja samasta syystä heidän isänsä tappoi profeetat, koska he eivät kuunnelleet, mitä heille sanottiin. He kyllä kuulivat sen sanan, mitä profeetat puhui, Jumalan lähettämät ihmiset.
mutta eivät kuunnelleet sitä, vaan halusivat edelleen vaeltaa, niin kuin itse tahtoivat. Eivät nöyrtyneet Jumalan oppien edessä. Ja siksi he tappoivat profeetat. Ja siksi he tappoivat Kristuksen. Ja siksi Jumalan kansa ei tänä päivänäkään nöyry Jumalan käskyjen edessä. Ja siksi pyhän ilmoituksen ja raikkaan ilmoituksen saarnaajia vastustetaan, koska totuutta vihataan. Myös Jumalan kansan keskuudessa. Raamatun kylmä ilmoitus on, että Jumalan kansa on ollut aina Jumalalle vastustanut Jumalaa. Koska ei tahdo valtaa hänen tahdossaan. Vasta kun me tahdomme valtaa hänen tahdossaan, vasta sitten me saamme arvon. Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, jokainen, joka syntiä tekee, on synnin orja. Mutta orja ei pysy talossa iäti, poika pysyy iäti. Jos siis poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Minä tiedän, että te olette Abrahamin jälkeläisiä, mutta te tavoittelette minua tappaaksenne, koska minun sanani ei saa tilaa teissä. Minä puhun, mitä minä olen nähnyt isäni tykönä, niin tekin teette, mitä olette kuulleet omalta isältänne. Keneltä? Te olette perkeleen lapsia, koska ette anna sanalle tilaa, joka on pyhää. He vastasivat ja sanoivat hänelle, Abraham on meidän isämme. Jeesus sanoi heille, jos olisitte Abrahamin lapsia, niin te tekisitte Abrahamin tekoja. Eli he eivät tehneet, vaan tekivät koko ajan jotain muuta kuin Jumalan tahtoa. Mutta nyt te tavoittelette minua tappaaksenne miestä, joka on puhunut teille totuuden, jonka hän on kuullut Jumalalta, niin ei Abraham tehnyt. Te teette isiänne tekoja, he sanoivat hänelle. Me emme ole aviorikoksesta syntyneitä, meillä on yksi isä, Jumala. Jeesus sanoi heille, jos Jumala olisi teidän isänne, niin te rakastaisitte minua. Eli hän, joka häntä rakastaa, pitää hänen käskynsä. Jeesus sanoi heille, jos Jumala olisi teidän isänne, niin te rakastaisitte minua, sillä minä olen Jumalasta lähtenyt ja tullut. En minä ole itsestäni tullut, vaan hän on minut lähettänyt. Minkä tähden te ette ymmärrä minun puhettani? Sen tähden, että ette kärsi kuulla minun sanaani, eli totuutta. Te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei totuutta ole. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omaansa, sillä hän on valehtelija ja sen isä. Me emme pyhity sillä, että me emme tapa. Käskyä vastaan oleva teko kyllä, mutta jos et sinä tapa, niin ei se sinusta pyhää tee. Jos et sinä varasta, ei se sinusta pyhää tee. Jos et sinä avioliitossasi käy huorissa, ei se sinusta pyhää tee. Jos ei nämä sinua edes kiusaa, tähän pystyy myös uskosta osaton, jos ei nämä asiat edes häntä kiusaa. Mutta ne asiat, jotka sinua kiusaa ja kutsuu sinua pimeyteen, eli ovat syntiä ja niitä tahdot tehdä, niistä sinun tulee tahtoa eroa, jotta voisit seurata Kristusta. Uskovat haluaa ajatella, että kyllä mä olen niin hyvä ihminen, mutta niin ajattelevat uskosta osattomatkin. Ja jos tällainen uskova, joka ajattelee, että minä olen hyvä ihminen, vaikka koko ajan valtaa tämän ilmoituksen ulkopuolella, hän ei tee mitään eroa sellaisen ihmisen, joka ei tapa, ei varasta eikä käy huorissa. Heillä ei ole sanaa, jossa vaeltaa, mutta ei ole sillä uskovallakaan. Hän ei pyhity. Te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja, te tahdotte noudattaa, eli syntiä tehdä. Kenen palvelijoita te olette sen, kenen palvelijaiksi te antaudutte, sen palvelijoita te olette. Hän on ollut murhaaja alusta asti ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei totuutta ole, niin kuin ei siinäkään, joka ei tässä halua vaeltaa. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omansa, sillä hän on valehtelija sen isä. Johanneksen, auta Jeesus, aamen. Johanneksen ilmestyksen 22 kohta on, saastainen saastuu ja pyhät pyhittyvät. Raamatun ilmoitus on myös se, että kun ihminen lankesi, niin Jumala sanoi, että eläköön 120 vuotta, sillä nyt kun ne on ottaneet hyvän ja pahan tiedon puusta,
niin ettei vaan eläisi ikuisesti. Tässä sanotaan, hän on ollut murhaaja alusta asti ja totuudessa hän ei pysy. Miksi Kain tappoi veljensä Aabelin? Koska Aabelin teot olivat pyhiä ja Kainin teot pahoja. Kain saastui siis saastumistaan ja siihen aikaan elettiin hyvin pitkään. Ja hänestä lopulta tuli murhaaja. Ja samalla tavalla pyhät pyhittyy ja saastaiset saastuu, mutta vain 120 vuotta. Ja pyhien pyhitys tapahtuu vasta uudesti syntyessä, kun lähdetään elämään tässä. Mutta saastainen saastuu koko ajan. Ja jos me saisimme elää, Jumala ei olisi tehnyt sitä lakia, että eläköön enää 120 vuotta. Ettei vaan eläisi ikuisesti, kun ovat nyt langenneet. Niin meistä kaikista tulisi murhaajia, jos emme me uudesti synny ja lähde vaeltamaan tämän mukaan. Koska saastainen saastuu, joka ei synnistään tahdon luopua, hänestä on jokainen on murhaaja. Tämäkin on Raamatusta, en ikävä kyllä muista sitä. Jokainen synnintekijä on murhaaja. Koska se on edessä, jos ikää saisi olla riittävästi. Koska saastainen saastuu. Jos me emme tahdo meidän synneistä eroa, niin me alamme saastumaan. Ja edessä olisi, jos me saisimme elää riittävän kauan, että meistä tulisi murhaajia. Te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei ole totuutta. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omansa, sillä hän on valehtelija ja sen isä. Mutta minua te ette usko sen tähden, että minä sanon totuuden. Kuka teistä voi näyttää minut syypääksi syntiin, jos minä totuutta puhun? Miksi ette usko minua? Joka on Jumalasta, se kuulee Jumalan sanat. Sen tähden te ette kuule, koska te ette ole Jumalasta. Eli joka on Jumalasta, se kuulee, mitä Jumala täällä sanoo. Ja toimii sen mukaan. Sen tähden te ette kuule, koska ette ole Jumalasta. Koska ette edes tee niin. Ette rukoile Jeesusta apua. Että auta, että minä saisin täytettyä sinun tahtosi. Jeesus ei halua meiltä vain puolta elämää, vaan koko elämän. Ja silloin me olemme valmiit seuraamaan häntä. Ristille asti. Ja silloin me rakastamme lähimmäisiämme hänen tahdollaan, hänen tahtonsa mukaisesti, hänen käskyjään noudattaen. Lähimmäisen rakkaudessa, joka perustuu hänen tahtonsa, hänen rakkauteensa. Niin juutalaiset vastasivat ja sanoivat hänelle, emmekö ole oikeassa, kun sanomme, että olet samarialainen ja sinussa on riivaaja. Jeesus vastasi. Minussa ei ole riivaajaa, vaan minä kunnioitan isäni ja te häpäisette minua. Mutta minä en etsi omaa kunniaani, yksi on, joka etsii ja tuomitsee. Jumala tuomitsee sanansa mukaan, mutta antaa myös armonsa sanansa mukaan, ja siksi meidän tulee siinä vaeltaa. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos joku pitää minun sanani, hän ei ikinä näe kuolemaa. Sanottuaan nämä sanat fariseuksille ja kirjanoppineille, fariseukset tahtoivat kivittää Jeesuksen, sillä he loukkaantuivat Jeesukseen, koska Jeesus osoitti heidän vaelluksensa Jumalan tahdon, eli kirjoitusten vastaiseksi. Johanneksen evankeliumi jatkaa. Johanneksen evankeliumi 8:52. Juutalaiset sanoivat hänelle, nyt me ymmärrämme, että sinussa on riivaaja. Abraham on kuollut ja profeetat. Ja sinä sanot, jos joku pitää minun sanani, hän ei ikinä maista kuolemaa. Oletko sinä suurempi kuin isämme Abraham, joka on kuollut, ja profeetat ovat kuolleet? Keneksi sinä itsesi teet? Jeesus vastasi, jos minä itselleni otan kunnian, niin minun kunniani ei ole mitään. Minun isäni on se, joka minulle kunnian antaa, hän, josta te sanotte, hän on meidän Jumalamme. Ettekä te tunne häntä, mutta minä tunnen hänet. Ja jos sanoisin, etten tunne häntä, niin minä olisin valehtelija, niin kuin tekin, mutta minä tunnen hänet ja pidän hänen sanansa. Abraham, teidän isänne, riemuitsi siitä, että hän oli näkevä minun päiväni. Riemuitsi siitä, että oli näkevä minun päiväni, ja hän näki sen ja iloitsi. Niin juutalaiset sanoivat hänelle, et ole vielä 50 vanha ja olet nähnyt Abrahamin. Jeesus sanoi heille. Totisesti, totisesti minä sanon teille, ennen kuin Abraham syntyi, minä olen ollut. Silloin he poimivat kiviä heittääkseen häntä niillä, mutta Jeesus lymysi ja lähti pyhäköstä.
aika ei ollut vielä tullut. Fariseukset ja kirjan oppineet eivät tunnistaneet Jeesusta pojaksi, kuten ei heidän isänsäkään tunnistaneet profeettoja Jumalan lähettämiksi, koska eivät vaeltaneet kuuliaisina kirjoituksille. Nämä fariseukset ja kirjan oppineet tulivat täyttäneeksi isiensä mitan ja hakkauttivat Jeesuksen ristille, kuten heidän isänsä tappoivat profeetat. He eivät tunnistaneet Jeesusta eikä heidän isänsä profeettoja, koska heidän vaelluksensa ei mukaillut kirjoituksia, vaan perustui valheeseen eli kirjoitusten vastaiseen totuuteen, joka on järkeilyä eli hengellisen ilmoituksen maallistamista ja valhetta. Ja tulee siis riivaajilta. Ja näin käy meillekin, jos emme kirjoituksiin turvaa ja vaella siinä. Mekään emme tunne poikaa, eikä poika tunne seurakuntaansa, joka ei vaella täällä. Mutta ei myöskään niitä uskovia, jotka vaeltavat tämän ulkopuolella. Me emme tunne häntä, koska hänen ilmoituksensa ei mukaile meidän vaellustamme, koska vaellamme lavealla tiellä ja väitämme, että Jeesus antaa siihen luvan. Ja Jeesus yhtäkkiä siunaakin lavean tien, oman oppimme ja oman tahtomme. Täysin Raamatun vastaista. Kun kaitatie on sitä, että Jeesus siunaa heitä, jotka vaeltavat hänen tahdossaan, hänen opeissaan, kuollen omalle tahdolle ja omalle lihalle ja rukoillen siihen apua. Matteuksen evankeliumi 23:23. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, te annatte kymmenytyksen mintuista ja tilleistä ja kuminoista, mutta jätätte sikseen sen, mikä laissa on tärkeintä. Oikeuden ja laupeuden ja uskollisuuden, näitä teitä tulisi noudattaa, eikä noitakaan sikseen jättää. Te sokeat taluttajat, jotka siivilöitte hyttysen, mutta nielette kamelin. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te puhdistatte maljan vadin ulkopuolelle, eli näyttävät ulospäin hurskaalta, mutta sisältä ovat täynnä ryöstöjä ja hillittömyyttä, salassa olevia syntejä, joita seurakunta ei näe. Sinä sokea fariseus puhdista ensin maljan sisus, että sen ulkopuolikin tulisi puhtaaksi. Tämä on hyvä esimerkki Facebookissa käydyt keskustelut. Kun ryhmissä, uskovien ryhmissä tulee tästä ilmoituksesta riitatilanne, niin se usein, kun tällä ilmoituksella toisen ilmoitus todistetaan vääräksi, niin se ei pysty myöntämään sitä. Ja siirrytäänkin pois sieltä kaikkien näköpiiristä keskustelemaan yksityiskeskustelua. Ja jatketaan siellä sitä, ettei muut näe. Piilossa oleva synti, jossa yritetään saada oma vaellus näyttämään edes nuhtelijan silmissä raikkaalta ja puhtaalta. Mutta kun tämä ilmoitus on sitä vastaan, niin silloin ei voi millään puolustautua. Koska Jumala on hänen puolellaan, joka puhuu Jumalan sanoja ja nuhtelee synnistä. Ja seisoo tämän ilmoituksen puolesta ja tässä ilmoituksessa. Sinä sokea fariseus puhdista ensin maljan sisus, että sen ulkopuolikin tulisi puhtaaksi. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun olette valkeiksi kalkittujen hautojen kaltaisia. Ulkoa ne kyllä näyttävät kauniilta, mutta ovat sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Samoin tekin ulkoa kyllä näytätte ihmisten silmissä hurskailta, mutta sisältä olette täynnä ulkokultaisuutta ja laittomuutta. Eli tekopyhiä. Hyväksyvät jopa synnin seurakuntaan. Hyväksyvät synnin armon alle, vaikka sieltä pitäisi synnin tekijä, joka ei tahdo synneistään luopua ja tahtoo edelleen rakastaa inhimillisellä rakkaudella, eli tehdä syntiä seurakuntalaisia vastaan, siirtää armon alta lain alle, sinne missä Jumala tuomitsee. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te rakennatte profeettain hautoja ja kaunistatte vanhurskauten hautakammioita. Ja te sanotte, jos me olisimme eläneet isiemme päivinä, emme olisi olleet osallisia heidän kanssaan profeettain vereen. Niin te siis todistatte itsestänne, että olette niiden lapsia, jotka tappoivat profeetat. Täyttäkää siis isiemme mitta. Tässä koko ajan Jeesus sanoi, että te kyllä ulospäin näytätte uskovilta,
mutta vaellatte koko ajan synnissä. Teidän isänne ei tunnistaneet profeettoja, ettekä te tunnista minua. Täyttäkää siis isienne mitta. Ja näin on meidänkin osamme, jos emme me vaella tässä ja ole nöyriä tämän ilmoituksen edessä. Me emme tunnista profeettoja, emmekä raikasta oppia, koska meidän oma vaelluksemme on laveaa tietä ja väitämme Jeesuksen hyväksyvänsä. Me emme ole nöyriä tälle ilmoitukselle. Te käärmeet, te kyykäärmeiden sikiöt, kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon. Sen tähden katso, minä lähetän, tämä on myös meille, sen tähden katso, minä lähetän teidän tykönne profeettoja ja viisaita ja kirjanoppineita. Muutamat heistä te tapatte ja ristiin naulitsette ja toisia te ruoskitte synagogissanne ja vainoatte kaupungista kaupunkiin. Paavali teki muun muassa tätä ja tappoi kristittyjä. Ja me tämän päivän uskovat, me ajamme raikkaan opin saarnaajat pois seurakunnasta. Koska seurakunta ei voi taipua Jumalan tahtoon, koska tahto on valtaa seurakunnan tahdossa ja omassa tahdossaan tämän opin ulottumattomissa. Koska he sanovat, Jumala on niin kuin Hymenius ja kuka se toinen olikaan, jotka sanoo, että Jeesushan kuoli jo ja on ylösnoussut. He sanovat, saatte te syntiä tehdä. Ei Jeesus teidän synneistä enää teitä tuomitse. Missä on tuomion Jumala? Tämän sanoo muistaakseni Malakiassa. Ja tämä nyt teille, tämä käsky te papit. Siinä varoitetaan siitä sanomasta, jossa sanotaan, että kaikki, jotka pahaa tekevät, ovat hyviä Jumalan silmissä. Missä on tuomion Jumala? Tämä ilmoitus on juuri se, Jeesushan kuoli jo ja nousi ylös taivaisiin. Ja on kuollut meidän syntien tähden. Missä siis on tuomio Jumala, jos me häneen uskomme? Ja silloin me saamme tehdä kaikki, jotka pahaa tekevät, ovat hyviä hänen silmissään, koska uskomme häneen. Vaellus ei ole muuttunut entisestä vaelluksesta uudesti syntyneen vaellukseen. Tai sitten jossain vaiheessa muuttu, mutta olemme alkaneet luopumaan. Että sen tähden katso, minä lähetän teidän tykönne profeettoja ja viisaita ja kirjanoppineita. Muutamat heistä te tapatte ja ristiin naulitsette, ja toisia te ruoskitte synagogissanne ja vainoatte kaupungista kaupunkiin. Että teidän päällenne tulisi kaikki se vanhurskas veri, joka maan päällä on vuodatettu vanhurskaan Aabelin verestä Sakariaan, Barakiaan, pojan vereen asti, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välillä. Nyt pitää tietysti sanoa, että Paavalihan uudesti syntyi ja lopetti niiden kristittyjen tappamisen. Ja alkoi valtamaan tämän ilmoituksen mukaan. Mutta Jeesus kuitenkin varotti aikalaisia, mutta myös meitä. Jos emme vaella tässä, me emme tunnista profeettoja, emmekä raikkaan opin opettajia, koska vaellamme lavealla tiellä, pois kaidalta tieltä. Totisesti minä sanon teille, tämä kaikki on tuleva tämän sukupolven päälle. Ja niin he hakkasivat Kristuksen ristille ja Jeesus täytti sanansa ristikuolemalla ja he täyttivät tosiaan isiensä mitan. Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt, kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle. Mutta te ette ole tahtoneet. Jos ne olisivat tahtoneet alkaa vaeltaa hänen tahdonsa mukaan, he olisivat olleet Kristusta uskovia. Mutta he eivät tahtoneet, vaan he halusivat edelleenkin vaeltaa omassa tahdossaan ja omissa opeissaan, unohtaen kaikki sen, mitä Jeesus heille puhui. Ja jos me unohdamme myös, me emme tee mitään eroa näihin ihmisiin. Katso, teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi. Minä sanon teille, tästä edes te ette minua näe, ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Eli vasta kun me käännymme hänen puoleensa ja alamme pyhittymään tässä ilmoituksessa, me alamme tuntemaan häntä. Me opimme tuntemaan hänet. Ja palapeli nimeltään Raamattu alkaa saada ymmärrettävän kokonaisuuden. Ja nämä opit ei enää puhu toisiaan vastaan, koska Jumala, Pyhä Henki, antaa tällä ilmoituksella, jota hän opettaa ja muistuttaa meille, ymmärryksen tähän väliin. Me eksymme, jos emme tunne kirjoituksia, ja luovumme, jos emme tahdon niissä vaeltaa.
Matteuksen evankeliumi 22:29. Jeesus vastasi ja sanoi heille, te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Kirjoitusten tuntemisesta ei ole meille mitään hyötyä, mikäli emme myös niissä vailla. Me emme ole puhtaita sen sanan tähden, jonka Jeesus meille puhui, vaan sen sana meidät puhdistaa, mikäli tahdomme siinä vaeltaa ja olemme kuuliaisia hänen käskylleen. Pelkkä sana ei meitä pelasta, vaan kuuliaisuus Kristukselle on meille pelastukseksi. Johanneksen evankeliumi 15:22. Jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä, mutta nyt heillä ei ole, millä syntiänsä puolustaisivat. Eli kun tämä ilmoittaa synnin synniksi, niin meidän pitää myös myöntää se. Ja silloin me tahdomme kaikista, kun me olemme ymmärryksen saaneet, niin me tahdomme niistä vääristä teoista ja pimeyden teoista luopua. Ja silloin meillä on syntiä, kun me myönnämme sen, että näinhän se on, totta, minä olen syntinen. Jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Tämä ilmoittaa synnin synniksi. Mutta nyt heillä ei ole, millä syntiänsä puolustavat, koska tämä ilmoittaa synnin synniksi. Jeesus tuli ja ilmoitti synnin synniksi, ja siksi tämä ilmoittaa synnin synniksi. Ja siksi heillä ei ole, millä syntiänsä puolustavat, koska tämä ilmoitus todistaa heidän vaelluksensa tämän ilmoituksen vastaiseksi. Meidän vaelluksen tulee muuttua, koska tämä ilmoitus ei muutu. Siksi meidän tulee tahtoa kaikista synneistämme eroon. Ja rukoilemme siihen Jeesusta apua. Kiitos Jeesus ja anteeksi mun jutteeni, sinun nimesi Jeesus. Aamen. Jumalan pyhä ilmoitus ilmoittaa synnin synniksi ja siksi Raamattu on joko meidän vaelluksen puolella tai sitä vastaan. Meidän vaelluksen tulee muuttua, koska Raamattu ei muutu. Ja jos sanomme Jumalan olevan puolellamme, tulee myös Raamatun vaellustamme puolustaa. Johanneksen evankeliumi 15:3. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Me emme suinkaan ole puhtaita siksi, että Kristus sen meille puhui, vaan siksi, että me myös siinä vaellamme. Johanneksen evankeliumi 15:1. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois, ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Matteuksen evankeliumissa 7 sanotaan, varoitetaan vääristä profeetoista ja vääristä opettajista ja sanotaan, että heidän hedelmistään te heidät tunnette. Tekoja. Siinä sanotaan, jokainen puu, joka ei tee, ja jokainen puu, joka tekee. Ja sitten sanotaan, eivät kaikki, jotka huutavat minulle Herra, Herra, peri taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Eli minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Ei siksi, että hän puhui sen meille, vaan siksi, että me uskomme siihen ja olemme kuuliaisia sille. Eli vaellamme siinä. Tahdomme niissä vaeltaa. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsessään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Kun me riipumme Kristuksessa, me roikumme hänen opeissaan. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, me roikumme Kristuksessa, riipumme Kristuksessa ja roikumme hänen opeissaan. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Rukouksia kaidalle tielle, ei rukouksia lavealle tielle, omalle tahdolle ja lihan tahdolle, vaan kuollen omalle tahdolle ja lihan tahdolle, hänen tahtonsa hyväksi, omasta tahdostamme. Eli rukouksia tämän ilmoituksen mukaan, tämän ilmoituksen mukaiselle vaellukselle. Jos te pysytte minussa, minun sanani pysyvät teissä, ja sit sanotaan, ja jos ne näin toimitte, niin silloin anokaa, rukoilkaa, mitä ikinä tahdotte, koska teidän rukouksenne perustuvat tähän, eli hänen tahtonsa,
Ja silloin hän voi niitä myös meille antaa. Ja te saatte sen. Hän ei tee meidän tahtomme mukaan, vaan toteuttaa vain omaa tahtoaan. Ja odottaa, että niin mekin teemme. Me vaellamme täällä hänen tahdossaan, hänen tahtoaan totellen ja sitä eläen todeksi. Näin uskomme on elävää. Ja se on täynnä tekoja silloin. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessa. Jeesus, hänen isänsä, rakasti ja lähetti hänet tänne vaeltamaan synnyttömänä. Ja auttoi siinä. Niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jeesus ei rakastanut ketään niin, että olisi syntiä tehnyt jotain vastaan. Ja käskee tässä meitäkin pysymään hänen rakkaudessaan. Eli rakastamaan lähimmäisiämme hänen rakkaudellaan synnyttömästi. Ja jos syntiä teemme, niin me myönnämme sen ja pyydämme sekä ihmisiltä että häneltä anteeksi. Ja olemme valmiit korvaamaan, jos olemme aiheuttaneet jotakin vahinkoa. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Rakkauden kaksoiskäsky. Ensin hän ja hänen rakkaus ja hänen käskynsä, vasta sitten minä ja lähimmäiset, mutta hänen käskyjen mukaan. Hänen rakkaus. Tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni, että rakastatte toisianne, niin kuin minä olen teitä rakastanut. Eli synnittömästi. Ja koska emme pysty, me myönnämme sen ja palaamme tänne ja pyydämme anteeksi lähimmäisiltämme, kun olemme heitä synnillä kohdelleet. Aina! Ja jos emme pysty, rukoilemme siihen apua, että saisimme rohkeutta ja viisautta. Ja jos tämä rukous kumpuaa nöyrästä sydämestä, Jeesus vastaa siihen rukoukseen. Mutta jos ei se kumpua, vaan se on pelkkää huulen heiluntaa, niin Jeesus ei kuule niitä, koska emme tahdo edes sitä tehdä. Rukoilemme vaan, jotta olisimme hurskaita seurakunnan edessä. Ja vaellamme omasta tahdostamme lavealla tiellä, ja Jeesus antaa mennä, koska ei pakota seuraamaan häntä. Mutta kurittaa kyllä. Mutta jos emme ota kuritusta vastaan, niin olemme äpäriä. Tämän Paavali opettaa, että jos te ette ole tulleet kuritetuksi, jonka osalliksi kaikki ovat tulleet, niin silloinhan te olette äpäriä. Eli silloin me emme ota kuritusta vastaan ja myönnä, että se tulee Jeesukselta, vaan sanomme, että nyt nämä on hyökkäyksiä ja nämä tulee saatanalta. Emme suostu valvomaan ja olemaan kuuliaisia ja katsomaan, että voisiko minun vaelluksessani olla vikaa. Tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Silloin emme ole tyhmiä, laiskoja, pahoja, tottelemattomia, emmekä kapinallisia, vaan kuuliaisia ja nöyriä. Ja tahdomme täyttää hänen tahtonsa, koska seuraamme häntä ja palvelemme häntä ja teemme tekoja tässä palvelustyössä. Te olette minun ystäviäni, jos teette. Tässä Jeesus käskee meitä tekoihin, kutsuu tekoihin, mitä minä käsken teidän tehdä. Eli minä enää sano teitä palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee, vaan ystäviksi minä sanon teitä, sillä minä olen ilmoittanut teille kaikki, mitä olen kuullut isältä. Ja Jeesus ei puhunut vanhaa testamenttia vastaan, vaan vanha testamentti ja evankeliumi puhuu toinen toisiensa puolesta ja ovat yhteneväinen ilmoitus, niin kuin Johanneksen ilmoituskin kuuluu siihen ilmoitukseen. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että menisitte ja kantaisitte hedelmää, että teidän hedelmänne pysyisi, että mitä ikinä te anotte isältä minun nimissäni, hän sen teille antaisi. Sen käskyn minä annan teille, että rakastatte toisiaan. Hänen rakkaudellaan, hänen käskyillään. Ja me olemme valona pimeydessä vain, jos me vaellamme tässä. Kristus tuli tänne valoksi pimeyteen, ja pimeys ei sitä käsittele. Ja hän käskee meitä vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Valona pimeydessä. Ja silloin me luovumme kaikista pimeyden töistä.
omasta tahdostamme, kuollen omalle tahdolle ja omalle lihalle, hänen tahtonsa hyväksi. Jeesus ei tee meistä synnittömiä, mutta pyhiä tahtoa tehdä, ja silloin se tahto, tila seurata häntä koko sydämestään on ratkaiseva, jotta me saamme armon, koska me rukoilemme kaidalla tiellä häneltä apua, että pääsisimme kaikista synneistä eroon. Jos emme vaella sanassa, emme pyhityssanassa, ja sana, jonka Jeesus meille puhui, ei voi meitä puhdistaa. Tällöin me kuuntelemme sitä henkivaltaa, joka sai ihmisen lankeamaan. Kyse on siis lankeamisesta ja kuuliaisuudesta. Ensimmäinen Mooseksen kirja, mutta 3.1. Mutta käärme oli kavalin kaikista kedon eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt, ja se sanoi vaimolle, onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista. Saatana ei koskaan sano, eikö Jeesus mukaan ole sanonut niin. Jos täällä jotain lukee, niin saatana ei tule ja sano, hei, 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 sähän teet sinti, eikö Jeesus sanonut näin? Se on pyhä henki. Mutta ne, jotka haluaa tottelemattomana elää, sanovat, että saatana syyttää. Vaikka saatana sanoo todellisuudessa, onko Jumala todellakin sanonut sitä, mikä täällä lukee. Ja jos vastaamme hänelle, kyllä, eihän se näin ole, ei sanonut, vaikka täällä sanotaan, niin me olemme tehneet Kristuksesta valehtelija. Mutta jos sanomme, kun meille tullaan, onko Jumala todellakin sanonut, niin vastaamme hänelle, hetkinen, kirjoitettu on, näin sanoo Herra. Niin saatana meistä pakenee, jos aina vastaamme näin. Kun Jeesus vastasi saatanalle, kun kirjoitettu on, niin viimeisessä lauseessa Jeesus sanoi, lähde pois saatana, sillä kirjoitettu on. Ja juuri niin, kun me vaellamme tässä ja vastaamme saatanalle kirjoituksella, niin saatana meistä pakenee, koska olemme nöyriä. Niin vaimo vastasi käärmeelle. Me saamme syödä muiden puiden hedelmiä paratiisista, mutta sen puun hedelmästä, joka on keskellä paratiisia, on Jumala sanonut, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ette te kuolisi. Niin käärme sanoi vaimolle, ette te suinkaan kuole. Vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te syytte, syötte, aukelevat teidän silmenne, ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Ja vaimo näki, että siitä puusta oli hyvä syödä, ja että se oli ihana katsella, ja suloinen puu antamaan ymmärrystä. Ja hän otti sen hedelmästä ja söi, ja antoi myös miehellensä, joka oli hänen kanssaan, ja hänkin söi. Ainoa tapa vastustaa saatanaa on turvata kirjoituksiin, ja turvatessamme kirjoituksiin, sana meidät puhdistaa, ja toimimme Herramme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme esimerkin mukaan, ja seuraamme hänen vallustaan. Ensimmäinen Johanneksen kirje 2.6. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Eli me elämme, pyrimme elämään niin kuin Kristus eli täällä, eli synnyttömästi. Ja koska me kuitenkin joskus ajoittain lankeamme, me myönnämme sen ja olemme valmis tekemään tekoja ja palaamme tänne. Ensimmäinen Johanneksen kirje 2.3. Ja näin me saamme arvoa. Ensimmäinen Johanneksen kirje 2.3 ja eteenpäin. Ja siitä me tiedämme hänet tuntevamme, että me pidämme hänen käskynsä. Joka sanoo, minä tunnen hänet, eikä pidä hänen käskyjänsä, se on valehtelija ja totuus ei ole hänessä. Mutta joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Siitä me myös tunnistamme seurakunnassa uskovat valheuskovista, heidän hedelmistään. Kun siellä seurakunnassa tehdään syntiä jotain toista seurakuntalaista kohtaa, niin me myönnämme sen. Mutta myös nuhtelemme, jos meitä vastaan tehdään. Emmekä käännä päätämme pois, jos me näemme, että jotain alistetaan. Tai joku tekee syntiä jotain toista kohtaa. Vaan otamme tämän ilmoituksen käteemme ja sanomme, hei, näin sanoo Herra. Ja sitten luemme, ilmoitamme tällä ilmoituksella synnin synniksi ja jää heidän päätettäväksi. Nöyrtyvätkö he Herran sanan edessä? Silloin me emme tuomitse, vaan varoitamme Jumalan tuomiosta, mutta myös kutsumme takaisin Jumalan rakkautta.
Kristuksen rakkauteen. Joka sanoo hänessä pysyvänsä on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Rakkaani, en minä kirjoita teille uutta käskyä, vaan vanhan käskyn, joka teillä on alusta ollut. Tämä vanha käsky on se sana, jonka te olette kuulleet. Ja kuitenkin minä kirjoitan teille uuden käskyn, sen mikä on totta hänessä, eli totuus, ja teissä, sillä pimeys katoaa ja totinen valkeus jo loistaa. Joka sanoo valkeudessa olevansa, mutta vihaa veljäänsä, se on yhä vielä pimeydessä. Joka rakastaa veljäänsä, se pysyy valkeudessa ja hänessä ei ole pahennusta. Mutta joka vihaa veljäänsä, se on pimeydessä ja vaeltaa pimeydessä, eikä hän tiedä, mihin menee, sillä pimeys on sokaissut hänen silmänsä. Kun Pyhä Henki vei Jeesuksen saatanan kiusattavaksi, vastasi Jeesus saatanalle aina kirjoituksilla. Ja jos me seuraamme häntä, tulee meidän silloin toimia hänen esimerkkinsä mukaan ja turvata aina kirjoituksiin ja vaeltaa niissä. Vain näin Jeesuksen puhuma sana meidät puhdistaa. Jo ensimmäinen Johanneksen kirje 2:6. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Matteuksen evankeliumi 4:1 eteenpäin. Sitten henki vei Jeesuksen ylös erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Ja kun Jeesus oli paastunut 40 päivää ja 40 yötä, tuli hänen lopulta nälkä. Silloin kiusaaja tuli hänen luokseen ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin käsken näiden kivien muuttua leiviksi. Mutta hän vastasi ja sanoi, odotas hetkinen, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Ja näin mekin toimimme. Kun saatana tulee meitä kiusaamaan, me sanomme, kirjoitettu on, ja saatana sanoo, onko Jumala todella sanonut? Ja silloin me vastaamme, no johan mä sen sanoin, täällähän se lukee. Silloin perkele otti hänen kanssaan. Hän otti hänet kanssansa pyhään kaupunkiin ja asetti hänet pyhäkon harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas, sillä kirjoitettu on. Hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta ja he kantavat sinua käsilläsi, ettet jalkaasi kiveen loukkaasi. Saatana siis käyttää kirjoituksia pyrkiessään eksyttämään meitä. Ja silloin meidän pitää tuntea kirjoitukset, jotta emme eksyisi, mutta myös vaeltaa niissä. Ja Jeesus sanoi, taas on kirjoitettu. Älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Tuohan ilmoitus on annettu Jeesuksesta. Hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta ja he kantavat sinua käsilläsi, etten jalkaasi kiveen loukkaasi. Saatana tuli ja sanoi Jeesukselle totuuden. Näin on kirjoitettu. Sä voit siis hypätä. Mutta Jeesus sanoi hänelle, että kirjoitettu on. Ja tämä oppi taas olisi puhunut. Saatanan puheita vastaan. Älä kiusaa Herraa, tai puhuikin, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Mutta täydensi myös sen, mitä saatana sanoi. Jeesus siis vastusti saatanaa kirjoituksilla. Ja kun saatana yritti eksyttää häntä kirjoituksilla, Jeesus antoi saatanalle ymmärryksen. Et eihän nyt toi sunnun puheesi tarkoita sitä, että minä saisin täältä hypätä, koska enkä minä silloin kiusaisi Herraa. Minun Jumalaani. Taas perkele otti hänet kanssansa sangen korkealle vuorelle ja näytti hänelle kaikki maailman valtakunnat ja niiden loiston. Ja sanoi hänelle, tämän kaiken minä annan sinulle, jos lankeat maahan ja kumarrat minua. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, sillä kirjoitettu on. Herra sinun Jumalaasi sinun pitää kumartavan ja häntä ainoata palvelemaan. Silloin perkele jätti hänet ja katso, enkeleitä tuli hänen tykönsä ja he tekivät hänelle palvelusta. Tässä Jeesus antaa siis esimerkin, miten saatana meistä pakenee. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, sillä kirjoitettu on. Kun me turvaamme kirjoituksiin, saatanan on jätettävä meidät rauhaan, sillä pimeys väistyy kirkkauden tieltä ja tämä on elämän sanaa kirkkauden ilmoitus häneltä tullut pyhältä hengeltä meidän tieksi ja ohjenuoraksi ja punaiseksi langaksi annettu. Tätä saatana vastustaa ja pyrkii tällä meitä eksyttämään pois tästä ilmoituksesta, mutta myös kaiken näköisillä muilla valheilla. Ja me eksymme, jos vaikka tuntisimme kirjoitukset, jos emme niistä aio vaeltaa.
Saatana pakenee siis vasta, kun me nöyrymme kirjoitusten edessä, vaellamme niissä ja vastustamme saatanaa niillä. Ylpeä jatkaa omissa opeissaan, mutta nöyrä myöntää Jeesuksen opit pyhiksi ja totuudeksi, ja siksi rukoilee tähän vaellukseensa lakkaamatta nöyrän apua. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Jaakobin kirje 4:6. Mutta hän antaa sitä suuremman armon, sen tähden sanotaan, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Jaakobin kirje 4:1. Mistä tulevat taistelut ja mistä riidat teidän keskuudessanne? Eikö teidän himoistanne, jotka sotivat jäsenissänne? Seurakunnassa, kun on ihmisiä, jotka vaeltavat tämän opin ulkopuolella, he kuuntelevat heidän himojaan, eli omaa tahtoaan ja omaa lihansa. Eivät tahdo luopua niistä, vaan tahtovat vaeltaa tämän ilmoituksen ulkopuolella lavealla tiellä. Kun tällaiset ihmiset joutuvat nokittain ihmisten kanssa, jotka tahtovat vain tämän ilmoituksen mukaan vaeltaa, pitävät hänen käskynsä ja riippuvat niissä, tulee riitatilanne, koska himot sotii tätä ilmoitusta vastaan. Ja kun nämä, jotka tässä ilmoituksessa vaeltavat, nuhtelevat heitä, niin nämä eivät tahdo myöntää, että tämä on totuus. Koska ovat niin kuin ne fariseukset, jotka hakkasivat Kristuksen ristille, ja heidän isänsä, jotka tappoivat profeetat. On tullut riitoja, jotka perustuu tähän ilmoitukseen. Ja se ei ole riitelijä, joka tätä ilmoitusta puolustaa, vaan se on riitelijä, joka väittää, että Jeesus valehtelee täällä hänen oman vaelluksensa osalta. Hän saa tehdä sitä, minkä Jeesus täällä kieltää. Te himoitsette, eikä teillä kuitenkaan ole. Te tapatte ja kiivailette, ettekä voi saavuttaa. Te riitelette ja taistelette, teillä ei ole, sen tähden ettette anna. Vakavaa varoitusta synnistä ja lavealla tiellä kävelemisestä. Teillä ei ole sen tähden, ettette anna. Tässähän väitetään, ettei ne rukoile. Voi olla. Mutta sanotaan, sitten jatketaan. Te anotte, ettekä saa sen tähden, että anotte kelvottomasti kuluttaaksenne sen himoissanne. Eli ne rukoilee, mutta ei ne tule mitään saamaan, koska ne rukoilee kelvottomasti kuluttaakseen sen himoissa, eli lavealla tiellä. Ne haluavat vaeltaa tämän, pitävät synneistään kiinni kynsin hampain, vaikka tämä ilmoitus todistaa heille, että he ovat, heidän vaellus on laveaa tietä. He eivät myönnä sitä, koska eivät tunnista tätä oppia Jumalalta tulleeksi. Järkeistävät tämän. Jeesushan kuoli jo ja ovat niin kuin se Himenius ja mikä se oli. Jeesus on jo noussut taivaaseen, kyllä me saamme näin tehdä, vaikka tämä ilmoitus on sitä vastaan. Te aviorikkojat, ettekö tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuutta Jumalaa vastaan? Joka siis tahtoo olla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Eli kaikki, mikä tulee maailmasta, on tämän ulkopuolella. Kaikki synti on tämän ulkopuolella. Ja jos me tahdomme olla maailman ystäviä tai pitää synnistä kiinni, olemme Jumalan vihollisia, koska emme tahdo taipua hänen tahtonsa ja vaeltaa siinä ja rukoile siitä Jeesukselta apua. Vaan tahdomme valtaa omassa tahdossa ja lihan tahdossa ja julistamme maailmalle, että näin tekin saatte elää. Tulkaa, tällainen on Jeesus. Jeesus ottaa teidät tänne huostaansa. Täällä sanotaan, että homous on synti. Ja luterilainen kirkko huutaa homot seurakuntaa. Tulkaa, täällä me vihimme teidät, se on Jumalan tahto. Vaikka tämä ilmoitus ilmoittaa, että niin ei ole, vaan se on Jumalan tahdon vastaista. Maailman ihmiset saa Raamatun mukaan tehdä mitä tahtovat, mutta uskovat ei saa. Ja maailman ihmisille on heidän teoistaan luvattu tuomio, eli niistä on aina seuraus. Mutta uskovat ei saa. Ja silloin uskovien pitää vaeltaa tässä. Ja kun luterilainen kirkko kutsuu homot keskuuteensa, he osoittavat oman vaelluksensa Jumalan tahdon vastaiseksi, ja he eivät tunne Kristusta, mutta ei Kristuskaan tunne heitä. Eli maailman ihmiset saavat homoilla, mutta siitä on seurauksensa. Mutta jos sinä olet uskova, sinä nöyryt tämän ilmoituksen edessä ja myönnät Jeesukselle, että sinun himosi
ja halusi ja rakkautesi on maailman rakkautta, himoja ja haluja ja perustuvat syntiin. Ja rukoilet siihen Jeesusta apua, että Jeesus poista multa tämä homous. Poista sinä, minä tahdon seurata sinua. Minä en tahdo. Minä olen liian heikko lihalle ja omalle tahdolle. Ja mä rakastan tuota miestä tai tuota naista. Samaa sukupuolta joka tapauksessa. Ja mä en pääse eroon tästä. Vapauta sinä, Jeesus. Anna minulle tahtoa erota tästä ihmisestä, jotta minä voisin valtaa koko sydämestäni sinun tahdossasi. Minä rukoilen, Jeesus, tätä koko sydämestäni. Ja sinähän et minua enää voi tuomita, Jeesus. Sinä näet, että minun sydämeni on koko sydän. Sinun koko sydän tahtoo eroon tästä. Mutta mä olen vanki. Mun liha ja oma tahto tahtoo niin paljon olla ton kanssa. Mutta mä en halua enää. Mä lankeilen siihen jatkuvasti. Ja Jeesus auttaa tällaista rukoilijaa. Ja ne lankeilut alkaa loppumaan. Ellei jopa lopu kokonaan. Jeesus on ihmeitä tekevä Jumala. Ja kun me rukoilemme häneltä tahtoa seurata häntä, hän pystyy todellakin sammuttamaan myös homouden niin tahtoessa. Minä olin yli 30 vuotta narkomaani ja huumeiden orja. Ja jos mä olisin lopettanut sen lihassani, niin kuin nyt sain loppumaan sen seinään, koska Jeesus antoi minulle ihmeen kokea, niin mä olisin todennäköisesti kuollut vierotusoireisiin, koska ne olisi ollut niin pahat. Mutta nyt en saanut vierotusoireita. Se kaikki oli poissa. Mutta meillä kaikilla on oma tiemme. Ja se ei ole Jeesuksen vika, jos ei jotain narkomaania vapauta kertalaakista. Tai homoa homoudestaan kertalaakista. Vaan Jeesus on nähnyt tämän tien meidän parhaaksi ja sanoo meille, niin kuin Paavalille, minun armossani on sinulle kyllin. Ja sinä saat armon, koska tahdot kaikista synneistä eroon. Ja jos joku ihminen tulee sua tuomitsemaan tällä ilmoituksella, niin sano niille, että mutta mähän tahdon siitä eroa. Mutta on valmis tekemään tekoja. Ensimmäinen teko on se, että sä voit sanoa sille sun homoparille, että mä en nyt pysty enää. Mä haluan seurata Jeesusta. Ja mä en enää saa olla sun kanssa. Sinä todennäköisesti tulet lankeilemaan vielä, koska se tulee soittelemaan sulle. Ja se tulee sanomaan sulle, että sä oot tehnyt viimeisen virheen, kun oot valinnut Jeesuksen, jonkun satuolennon, suuremmaksi rakkaudeksi kuin hän on. Maailman ihminen ei voi tätä vastaanottaa. Hän ei mitenkään ymmärrä, kuinka sä oot voinut tehdä tällaista hänelle. Ja sua tullaan lyömään tällä ilmoituksella monta kertaa päähän, jos sä kehtaat sen sille sanoa. Tällainen teko vaatii suurta rohkeutta ja suurta nöyryyttä ilmoittaa sille ihmiselle, jota vielä äsken rakasti. Rakastaa edelleen, ettei enää halua olla hänen kanssaan, koska onkin rakastunut johonkin toiseen, jota toinen pitää vain satuolentona. Tällainen kirja tulee palamaan roviolla silloin. Kaikki raamatut tulee palamaan sen toisen ihmisen käsissä roviolla, koska se tulee vihaamaan tätä, jollei itsekin nöyry tämä edessä. Mutta silloin sinä saat sen vihan kokea luissasi. Ja silloinhan se on lopulta, jos sinä pysyt nöyrinä tälle, niin siitä on tehty sulle lopulta aika helppoa, koska se on alkanut vihaamaan sua, koska sä pysyt, riiput hänen opeissa, jota seuraa. Mutta jos sä annat periksi sille vihalle ja sille rakkaudelle, joka kutsuu sinua takaisin siihen oman rakkauteen, niin sä et enää seuraa Kristusta, vaan lihaasi. Ja omaa tahtoasi. Ja sitä ihmistä, joka kutsuu sinua pois täältä. Eli kun tahdot eroon homoudesta, rukoile sitä koko sydämestä Jeesukselta apua, että hän sinut vapauttaa. Ja jos sä tutkit itseäsi, niin sä tiedät, että sä et halua enää homoilla. Vaikka sä haluatkin sitä silloin, kun sä lankeat. Ja siksi Paavali opettaa, kun me teemme sitä, mitä emme tahdo. Niin sen tekijä en ole minä, vaan se synti, joka minussa asuu. Me olemme liian heikkoja synnin edessä ja saatanan edessä, koska sinä et voittanut saatanaa ristillä, minä en voittanut saatanaa ristillä, saatanaa ristillä ei voittanut edes Hentun Liisa, vaan siellä voitti Jeesus saatanan, ja siksi me rukoilemme häneltä apua ja armoa. Ja Jeesus sanoo, minun armossani on sinulle kyllin. Ja se ei ole lupa langeta,
homoilemaan, vaan se on sellainen ymmärryksen, armon sanoma, että kun sä et sitä halua tehdä, niin rukoile koko sydämestäsi apua, niin Jeesus auttaa. Ja tässä ahdistuksessa me tulemme ahdistumaan, koska me lankeamme siihen, kunnes Jeesus on meidät vapauttanut. Koska me vaellamme tässä, me teemme muualla elämässämme koko ajan parannusta. Ja totuus meidät vapauttaa. Kun meidän totuus täyttää meidän elämäämme koko ajan enemmän ja enemmän, saatana meistä pakenee, pimeys väistyy kirkkauden tieltä, ja vaikka me edelleen lankeellisimmekin syntiin homoilemaan, niin muualla meidän elämässä Kristus saa koko ajan lisää otetta. Ja pimeys väistyy. Ja kun yksi synti poistuu meistä, niin sinne ei jää tyhjää tilaa, vaan sinne tilalle on tullut kirkkaus, pyhitys. Ja näin kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja pikkuhiljaa, kun sun uskos kasvaa muualla sun vaelluksessasi, ja sä huomaat, että Jeesus sua auttaa, niin sulle tulee koko ajan lisää vahvuutta siihen, että sä pystyt jonain päivänä sanomaan ensimmäisen kerran, joka jää sun vaellukseksi. Tänään en tule. Se oli tässä. Sitten Jeesus on sinut vapauttanut. Ja se on Jeesuksen tekoa, ei sinun tekoa. Kun minä yritin tupakasta eroa, hengessä väitän yrittäneeni, koska rukoilin siihen Jeesusta apuun ja halusin siitä ja haluan edelleen koko sydämestäni eroa, mutta en päässyt. Mä väitän, että mä tein sen silti hengessäni, mutta Jeesus jätti sen niin kuin Paavalillekin sanoi, että minun armossani on sinulle kylli. Ja Paavali sanoi, että muuten minä ylpeilisin. Eli se synti, saatanan pistin Paavalin lihassa oli synti hänen lihansa tahdossa, ja se piti saa Paavalin nöyränä, koska hän ei pystynyt rehvastelemaan. Minä olen nähnyt tällaisen, saanut kokea tällaisen ihmeen, jossa mä näin Jeesuksen, ja hän ilmestyi minulle, eikä mulla ole edes syntejä. Mä olen synnytä. Ei, vaan sillä oli jokin näkyvä, ehkä mahdollisesti näkyväkin synti, jonka myös hänen veljensä näkivät. Tuo ihan lankeilee välillä tuohon. Mulla on tupakka ja mä kävelen tuolla välillä kadulla tupakoiden, vaikka en tahtoisi. Ja rukoilen joka röökiä anteeksi ja pyydän, että Jeesus minut siitä vapauttaa. Ja pyydän anteeksi ja pyydän, että auta sinä Jeesus. Anteeksi Jeesus, että mä tupakoin. Ja Jeesus siunaa sinä ja auta minua tekemään parannusta. Jeesus ei siunaa syntiä, mutta parannuksen teon siunaa. Pyhä ja hänen tahtonsa mukainen rukous. Synnille, josta minä en eroon pääse. Vaikka olen yrittänyt, mutta en vaan ole päässyt. Mutta hän antaa sitä suuremman armon, sen tähden sanotaan, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Olkaa siis Jumalalle alamaiset, mutta vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Puhdistakaa kätenne, te syntiset, ja tehkää sydämenne puhtaiksi, te kaksimieliset. Tämä kaksimielisyys todennäköisesti ei tarkoita sitä, että tässä on... Tarkoittaa varmasti sitä, että puhutaan yhtä ja tarkoitetaan jotain seksiä. Vaan tarkoittaa sitä, että minä uskon Jeesukseen, mutta elän maailmassa tai elän pimeydessä. En tahdo synneistäni luopua, mutta uskon Jeesukseen. Se on kaksimielistä. Vaan me uskomme, se on sitten puhdasta ja yksimielistä Jumalan kanssa, kun me sanomme, me uskovamme Jeesukseen ja vaeltavamme hänen tahdossaan. Ja myös teemme niin. Tuntekaa kurjuutenne ja murehtikaa ja itkekää naurunne, muuttukoon murheeksi ja ilonne suruksi. Eli ottakaa kuritus vastaan ja nöyrtykää tämän ilmoituksen edessä. Jos te väitätte, että se kuritus, jonka Kristus antaa heille, joita hän rakastaa, jotta he alkaisivat vaeltamaan tämän ilmoituksen mukaan, niin te sanotte, että se kuritus tulee saatanalta, eikä teidän tarvitse nöyrtyä tämän ilmoituksen edessä, vaan saatte jatkaa omissa opeissanne ja omassa tahdossanne ja lihan tahdossa, tehden sitä, mitä te tahdotte. Nöyrtykää Herran edessä, niin hän teidät korottaa.
Älkää panetelko toisianne, veljet, tai jälleen synnistä. Joka veljeään panettelee tai veljensä tuomitsee, se panettelee lakia ja tuomitsee lain, mutta jos sinä tuomitset lain, niin et ole lain noudattaja, vaan sen tuomari. Oho. Älkää panetelko toisianne. Auta Jeesus, aamen. Jos me tuomitsemme veljemme niistä teoista, joihin tämä antaa luvan. Niin me panettelemme lakia ja tuomitsemme lain, koska tämähän antaa niihin tekoihin luvan. Silloin Jeesuskin antaa niihin tekoihin luvan. Mutta jos tämä ilmoitus tuomitsee ne teot, niin silloin meidän tulee nuhdella niistä. Ja silloin se ei ole panettelu, vaan kutsumista takaisin tänne. Mutta jos sinä tuomitset lain, joka veljeään panettelee tai veljeänsä tuomitsee, se tuomio ei, me emme siis tuomitse, vaan me nuhtelemme ja varoitamme Jumalan tuomiosta. Se panettelee lakia ja tuomitsee lain, mutta jos sinä tuomitset lain, niin et ole lain noudattaja, vaan sen tuomari. Eli laki ei tuomitse niitä, jotka sitä noudattaa, vaikka siihen ei pidäkään ryhtyä lihassaan. Voi Jeesus, auta nyt, että mä sekoilisin. Vaan hengessä. Eli silloin me tahdomme seurata häntä ja kuolemme omalle lihalle ja omalle tahdolle, hänen tahtonsa hyväksi, omasta tahdostamme. Mutta emme sano sitä, että tämä, minkä Jumala täällä sanoo kielletyksi, niin onkin sallittua. Vaan myönnämme, että kyllä se on kielletty ja minä tahdon siitä synnistä eroa. Yksi on lainsäätäjä ja tuomari, hän, joka voi pelastaa ja hukuttaa, mutta kuka olet sinä, joka tuomitset lähimmäisesi? Eli kun me nuhtelemme lähimmäisiä heidän synneistään, me emme heitä tuomitse, vaan kutsumme takaisin rakkauden ilmoitukseen. Palaamaan takaisin tänne. Nöyryyteen Herransa edessä. Ja Jeesus antaa mennä, jos ei hän halua kääntyä ja palata tänne, tehdä parannusta. Sellainen saa mennä. Ei ole pakko seurata, sanoo Jeesus. En minä pakota. Saat toki mennä. Kuulkaa nyt te, jotka sanotte, tänään tai huomenna lähdemme siihen ja siihen kaupunkiin ja viimimme siellä vuoden ja teemme kauppaa ja saamme voittoa. Kuulkaa nyt, jotka sanotte, tämä on meidän suunnitelma ja näin Jeesus on tämän suunnitellut ja me viimimme siellä vuoden ja me saamme siellä voittoa. Te, jotka ette tiedä, mitä huomenna tapahtuu. Jumala tietää. Jeesus vie meitä sinne, minne tahtoo, jos me tahdomme. Ja me emme tunne huomista, emmekä tulevaisuutta, mutta Jeesus tuntee. Ja silloin meidän pitää olla nöyriä hänen tahtonsa edessä. Jos tahdomme seurata häntä, hän vie meidät sinne, minne tahtoo, jos me tahdomme. Ja silloin me tahdomme kaikista pimeyden töistä luopua, koska hän ei meidän kauttamme syntiä tee. Te, jotka ette tiedä, mitä huomenna tapahtuu, sillä mikä on teidän elämänne, savu te olette, joka hetkisen näkyy ja sitten haihtuu. Sen sijaan, että teidän tulisi sanoa, jos Herra tahtoo, me elämme, niin me teemme näin tai noin. Elikkä jos Herra tahtoo, niin me emme siis toivita omiamme, vaan hänen tahtoaan. Koettelemme tekomme ja valintamme ja päätöksemme ja puheemme tällä ilmoituksella. Ja me elämme niin. Ja me teemme tämän tai tuon. Mutta nyt te kerskaatte ylvästelyssänne. Kaikki sellainen kerskaaminen on paha. Joka siis ymmärtää tehdä sitä, mikä hyvää on, eikä tee, hänelle se on synniksi. Joka siis tietää, mitä Jeesus tahtoisi hänen tekevän, mutta ei aio tehdä. Se luetaan hänelle synniksi. Ja siitä kaikesta synnistä pitäisi tehdä parannus. Tässä on kovaa, vakavaa varoitusta synnistä. Seurakunnille. Alkuseurakunnalle. Tämä alkaa lähenee jo loppua ja mä pidän nyt, oho. Nyt kun pidin tauon, mä huomasin, että mulla on tässä enää
15 minuuttia aikaa viedä tämä opetus loppuun, koska tässä joku 3 tuntia talletusaikaa, joten sen enempää availematta näitä, niin mä nähtävästi vaan luen tämän opetuksen läpi. Kun Jaakob kirjeessään sanoo, Jaakobin kirje 4.1, mistä tulevat taistelut ja mistä riidat teidän keskuudessa? Eikö teidän himoistanne, jotka sotivat jäsenissänne? Te himoitsette, eikä teillä kuitenkaan ole. Te tapatte ja kiivailette, ettekä voi saavuttaa. Te riitelette ja taistelette, teillä ei ole. Sen tähden, että te ano. Te anotte, ettekä saa. Sen tähden, että anotte kelvottomasti, kuluttaaksenne sen himoissanne. Sanoi Jaakob itse asiassa meidän rukousten kaikuvan taivaassa kuuroille korville, sillä Jeesus ei voi vastata hänen tahtonsa vastaisiin rukouksiin. Jeesus toteuttaa vain omaa tahtoaan ja siis myös vastaa vain oman tahtonsa mukaisiin rukouksiin. Jos vaellamme laveaa tietä, me vaellamme Jumalan tahdon vastaisesti. Eli emme vailla sanassa sanan mukaan ja myös rukoillemme vaelluksemme kaltaisia rukouksia. Rukouksia lavealle tielle. Matteuksen evankeliumi 7.7. Anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Vai kuka teistä on se ihminen, joka antaa pojallensa kiven, kun tämä pyytää häneltä leipää? Taikka kun hän pyytää kalaa, antaa hänelle käärmeen. Eli Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin teidän isänne, joka on taivaissa, antaa sitä, mikä hyvää on niille, jotka sitä häneltä anovat. Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Matteus 6.33 sanoo, jos te etsitte ensin taivaan valtakuntaa ja hänen kasvojaan, niin te saatte sen kaiken. Eli rukoilemme kaidalle tielle häneltä apua, hänen tahtonsa mukaisia rukouksia. Sen tähden kaikki, mitä te tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää tekoja myös samoin heille, sillä tämä on laki ja profeetat. Tämä opetus on puhunut koko ajan tästä. Rakkauden kaksoiskäskyn mukaista rakkautta lähimmäisiämme kohtaan ja silloin rakastamme heitä tämän ilmoituksen mukaan. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta ovat sisältä raatelevia susia. Varoitusta niissä fariseuksista ja publikaaneista ja kirjanoppineista, jotka eivät vailla tämän mukaan ja siksi tappoivat profeetat ja Kristuksen ja ajavat heitä seurakunnista ulos, jotka tähän turvaavat. Eivät siis halua olla kuuliaisia tälle ilmoitukselle. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eihän orjan tappuroista koota viinirypäleitä eikä ohdakkeista viikunoita. Näin jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee pahoja hedelmiä, tekoja. Ei siis saata hyvä puu kasvaa pahoja hedelmiä, eikä huono puu kasvaa hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Niitä siis tunnette heidät heidän hedelmistään. Ja sitten tämä muistuttaa siinä Johanneksen evankeliumista. Minä olen viinipuu ja minun isäni on hyvä viinitarhuri. Pysykää minussa, pitäkää minun käskyni. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet, ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia, ja sinun nimesi kautta ne tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu, eli tämän ilmoituksen varaan. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan ja sen sortui ja sen sortuminen oli suuri. Kun Jaakob puhuu riitojen tulevan himoista, niin mistä himot tulevat? Himot tulevat sydämestä. Matteuksen evankeliumi 15.6.
Ja niin te olette tehneet Jumalan sanan tyhjäksi perimmäissääntöjenne tähden. Te ulkokullatut, oikein teistä Essaias ennusti sanoen, mutta tämä kansa kunnioittaa minua huulillansa, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Mutta turhaan he palvelevat minua opettajan oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Ja hän kutsui kansan tykönsä ja sanoi heille, kuulkaa ja ymmärtääkää. Ei saastuta ihmistä se, mikä menee suusta sisään, vaan mikä käy suusta ulos, se saastuttaa ihmisen. Puhe ja teot ja valinnat ja päätökset. Silloin opetuslapset tulivat ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että fariseukset loukkaantuvat kuullessaan tuon puheen? Mutta hän vastasi ja sanoi, jokainen istutus, joka minun taivaallinen isäni ei ole istuttanut, on juurineen revittävä pois. Älkää heistä välittäkö, he ovat sokeita, sokeaan taluttajia, mutta jos sokea sokeaa taluttaa, niin he molemmat kuoppaan lankeavat. Niin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, selitä meille tämä vertaus. Mutta Jeesus sanoi, vieläkö tekin olette ymmärtämättömiä? Ettekö käsitä, että kaikki mikä käy suusta sisään menee vatsaan ja ulostuu, mutta se mikä käy suusta ulos, se tulee sydämestä ja saastuttaa ihmisen. Sillä sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, haureudet, varkaudet, väärät todistukset, Jumalan pilkkaamiset. Nämä ihmiset saastuttavat, mutta pesemättömin käsin syöminen ei saastuta ihmistä. Sydämen kyllyydestä suu puhuu. Matteuksen evankeliumi 12.30. Joko tehkää puu hyväksi ja sen hedelmä hyväksi, tai tehkää puu huonoksi ja sen hedelmä huonoksi, sillä hedelmästä puu tunnetaan. Te kyyrkäärmeiden sikiöt, kuinka te saattaisitte hyvää puhua, kun itse olette pahoja, sillä sydämen kyllyydestä suu puhuu. Hyvä ihminen tuo hyvän runsaudesta esille hyvää, ja paha ihminen tuo pahan runsaudesta esille pahaa. Mutta minä sanon teille, jokaisesta turhasta sanasta, minkä ihmiset puhuvat, pitää heidän tekemän tili tuomiopäivänä. Sillä sanoistasi sinut julistetaan vanhurskaaksi ja sanoistasi sinut tuomitaan syylliseksi. Jumalan tahdon mukaisia puheita ja valintoja ja päätöksiä. Meidän pitää siis pitää varjella kielemme ja asettaa suullemme suitset, ja nämä suitset on Jumalan sana, sillä Jumala ei puhu sanaansa vastaan. Johanneksen evankeliumi 3.34. Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja, sillä ei Jumala anna henkeään mitalla. Johanneksen evankeliumi 3.29 eteenpäin. Jolla on morsian, se on ylkä, mutta yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti yljän näädestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Hän, joka ylhäältä tulee, on yli kaiken, joka on syntyisin maasta, se on maasta, ja maasta on, mitä hän puhuu. Hän, joka taivaasta tulee, on yli kaiken. Ja mitä hän on nähnyt ja kuullut, siitä hän todistaa, ja hänen todistustansa ei kukaan ota vastaan. Joka ottaa vastaan hänen todistuksensa, se sinetille vahvistaa, että Jumala on totinen. Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja, sillä ei Jumala anna henkeään mitalla. Isä rakastaa poikaa ja on antanut kaikki hänen käteensä. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämään näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Jumalan lähettämä palvelija paitsi vaeltaa sanassa, myös puhuu totuutta ja raikasta sanaa, ja siksi on varovainen puheessaan. Kieli joko puskee pyhän hengen tulta tai suoltaa sanoja suoraan helvetin syövereistä. Jaakobin kirje 3.1 eteenpäin. Veljet, älkööt aivan monet teistä pyrkikö opettajiksi, sillä tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Sillä monessa kohdassa me kaikki hairahdumme, jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Kun panemme suitset hevosen suuhun, että ne meitä tottelisivat, niin voimme ohjata koko niiden ruumiin. Katso, laivatkin, vaikka ovat niin suuria ja tuiman tuulten kuljetettavia, ohjataan varsin pienellä peräsimellä, minne perämiehen mieli tekee. Silloin myös kieli on pieni jäsen ja voi kuitenkin kerskata suurista asioista. Katso, kuinka pieni tuli ja kuinka suuren metsän se sytyttää. Myös kieli on tuli, on vääryyden maailma. Kieli on se meidän jäsenistämme, joka tahraa koko ruumiin, sytyttää tuleen elämän pyörän itse syttyen helvetistä. Sillä kaiken luonnon, sekä petojen että lintujen, sekä mateliaan että merieläinten luonnon, voi ihmisluonto kesyttää ja onkin kesyttänyt. Mutta kieltä ei kukaan ihminen voi kesyttää, se on levoton ja paha ja täynnä kuolettavaa myrkkyä.
Se, mikä on ihmiselle mahdotonta, on Kristukselle mahdollista. Eli meidän pitää rukoilla, että me puhuisi levottomia ja vääriä oppeja. Kielellä me kiitämme Herraa ja Isää, ja sillä me kiroamme ihmisiä, Jumalan kaltaisiksi luotuja. Samasta suusta lähtee kiitos ja kirous, näin ei saa olla, veljeni. Uhkuuko lähde samasta silmästä makeaa ja karvasta vettä? Eihän veljeni viinipuu voi tuottaa öljymarjoja, eikä viinipuu viikunoita. Eikä myöskään suolainen lähde voi antaa makeaa vettä. Kuka on viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne, tuokoon hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksellaan viisauden sävyisyydessä. Mutta jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämessänne, niin älkää kerskatko, älkääkä valehdelko totuutta vastaan, tätä vastaan. Tämä ei ole se viisaus, joka tulee ylhäältä, vaan se on maallista, sielullista, riivaajien viisautta. Siellä, missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys ja kaikkinainen paha meno. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensinnäkin puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile, ei teeskentele. Vanhurskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhan tekijöille. Rakkautemme Kristukseen siis punnitaan rakkautena hänen sanalleen, ja me rakastamme häntä, jos pidämme hänen käskynsä. Johanneksen evankeliumi 14:14. Jos te annatte minulta jotain minun nimissäni, niin minä sen teen. Jos te minua rakastatte, niin pidätte minun käskyni. Ja minä olen rukoileva Isä, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei häntä näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää tunne minua, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen Isässäni ja että te olette minussa ja minä teissä. Joilla on minun käskyni ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa, mutta joka minua rakastaa, häntä minun Isäni rakastaa ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle. Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani ja minun Isäni rakastaa häntä ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani, ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan Isän, joka on minut lähettänyt. Tämä minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne. Mutta puolustaja pyhä henki, joka Isä on lähettävä minun nimissäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköön pelätkö. Jos rakkautemme häneen tai sen rakkauden puute punnitaan rakkaudellamme hänen käskyjään kohtaan, ei meillä ole rakkautta, mikäli emme pysy hänen käskyissään. Ilman kuuliaista vaellusta hänen käskyjään kohtaan me emme voi mitään tehdä. Johanneksen evankeliumi 15:15. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua ette voi mitään tehdä. Johanneksen evankeliumi 15:1. Minä olen totinen viinipuu ja minun Isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois, ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Ei siis sen tähden, että hän puhui meille, vaan siksi, että me vaellamme siinä. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsessään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Sillä minun Isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää, ja tulette minun opetuslapsikseni. Niin kuin Isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä, pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt Isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Jos siis rakkautemme häneen mitataan hänen käskyillään, mitataan rakkauteen myös hänen käskyillään.
Ilman häntä emme mitään voi tehdä, ja ilman hänen rakkauttaan vaellamme myös rakkaudettomasti ja rakastamme läheisiämme inhimillisellä rakkaudella. Rakkauden salaisuus piilee hänen käskyissään. Ensimmäinen korinttolaiskirje, 13.1. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelten kielellä, mutta minulta ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Ja vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko niin, että voisin vuoria siirtää, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi.